Hyvä. Joku voisi sieltä huikata vielä, että esitys varmasti näkyy. Kyllä näkyy. Hyvä juttu. Okei, mennään sitten suoraan asiaan. Meillä on aiheita tänään. Uusi toimikunta on aloittanut työnsä ja järjestäytymiskokous on pidetty, niin esittäydytään harrastajille. Sitten meillä on Palveluskoiraliiton hallituksen jäsen ja koe- ja kilpailutoimikunnan pitkäaikainen puheenjohtaja Tero Oravasaari mukana täällä, joka kertoo meille vähän toimikuntatyöskentelystä, mitä se täällä Palveluskoiraliitossa on ja mitä se tarkoittaa. Sitten vähän Pekon taloudesta minä kerron ja Tero on luvannut tarvittaessa sieltä autella ja liiton taloudesta sitten ehkä vähän avata vielä tarkemmin. Käydään läpi tilastoja aikaisemmilta vuosilta Kirsin toimesta ja sitten vähän meidän kokousaikatauluja ja vuoden 2025 suunnitelmia, mitä ollaan tässä tehty. Esittäytymiskierroksella lähdetään liikkeelle. Mä oon Matti Hautala, olen täältä Keski-Suomesta ja olen Palveluskoiraliiton hallituksen jäsen ja olen nyt vuoden alusta lähtien ollut pelastuskoiratoimikunnan puheenjohtaja. Ja lähdetään tästä vaikka nimijärjestyksessä menemään, niin kaikki toimikunnan jäsenet, ketkä on ehtinyt paikalle, niin voisi laittaa kameran päälle siksi aikaa, kun esittäytyy ja sitten seuraava saa vuoronsa. Vähän oli päällekkäisyyksiä osalla toimikunnan jäsenistä, että ei valitettavasti kaikki paikalle päässyt, mutta ne, ketkä on paikalla, niin olkaapa hyvä ja Kirsi sieltä ensimmäisenä sitten. Joo, moi vaan kaikille. Varmaan moni minut jo tuntee, ainakin kun katselen tuota osallistujalistaa, niin paljon tuttuja nimiä siellä, mikä on tosi mukavaa ja ihan hurjan paljon tähän oli tullut ilmoittautuneitakin, että viimeisemmän katsauksen mukaan niin 190 ilmoittautunutta. Mutta tosiaankin Kirsi Liikanen Päijät-Hämeestä, olen täällä toimistolla töissä, mutta tietysti itse olen myös aktiivinen harrastaja. Lahden käyttökoirat on se mun oma yhdistys ja siellä toimin ryhmänjohtajana ja aikaisemmin myös koiraohjaajana, mutta tällä hetkellä ei ole kyllä hälökoiraa, että toivotaan, että tuosta nuorimmasta tulee. Mutta tosiaan, koska mä varmaan olen suurimmalle osalle tuttu, niin mä heitän nyt sitten esittelypallon seuraavalle. Onko Ruut linjoilla? Täällä linjoilla. Ole hyvä vaan. Joo. Eli Stenius-Leväsen Ruut, Länsi-Uusimaa on alue ja Lohjan palvelus- ja pelastuskoirayhdistys on taustajärjestö. Ja pelastuskoiratoiminnan on alkanut vuonna 1988, eli aika pitkän linjan kulkija. Aika monet vanhemmat ainakin tuntee mut täältä näin. Olen tässä toimikunnassa ollut toistakymmentä vuotta, että varmaan aika monelle tuttu, että mä kanssa heitän pallon seuraavalle. Kirsi sitten. Joo, yes, menkää vain järjestyksessä siinä. Iltaa kaikille. Mun nimi on Kirsi Myöhänen ja mä oon myös aktiivinen pelastuskoiraharrastaja. Alun perin olen Vaasasta kotoisin, mutta sitten Kuopiosta, missä aloitin pelastuskoiraharrastuksen lähes 20 vuotta sitten. Ja tällä hetkellä olen Helsingistä Hepekosta. Ja mä oon ryhmänjohtaja sekä Vapepa-hälytysryhmästä että myös Peto- ja VSS-joukkueissa. Ja kaikissa niissä mä olen myös valmiudessa oman koiran kanssa. Ja sitten olen myös aktiivinen harrastaja muissa pelastuskoiralajeissa, MEPessä ja taajamaetsinnässä, lumietsinnässä. Kaikki, mikä vaan liittyy pelastuskoiratoimintaan. Mulla on ollut 2 koiraa hälytysvalmiudessa. Molemmat ollut myös kansainvälisessä rauniopelastusvalmiudessa ja sitten olen nyt tuore virtatarkastaja ja tuomari PH-kokeessa sekä kansainvälisessä pelastuskoirakokeessa eli SAR, hakujälki ja rauniot.
Ja viimeiset 12 vuotta olen kouluttanut Hepekossa viikkoryhmissä pelastuskoiratoimintaa, hakua ja raunioita ja tottista ja jälkeä. Ja haluan kannustaa muitakin kouluttautumaan ja kehittymään ja harrastamaan laajasti pekotoimintaa ja toivon, että voin pekotoimikunnassa osaltani olla sitten auttamassa, että saadaan kaiken näköisiä tapahtumia ja semmoista yhteistä hyvää ja pidän tärkeänä tasa-arvoista ja tasapuolista kohtelua ja olen tosi innolla mukana tässä ryhmässä ensimmäistä kertaa. Kiitos. Mä oon Minna Turunen Etelä-Pohjanmaalta Alavudelta ja Lapuan koiraharrastajat on siellä taustayhdistyksenä. Mulla on nyt 3. hälykoira menossa. Ensimmäinen on ollut jo 2000-luvun alulla. Silloin ei ollut virtatarkastuksia, mutta nyt on sitten 2 koiran kanssa ollut virtatarkastuksissa mukana. Ja mä oon nyt toista vuotta toimikunnassa. Viime vuosi oli ensimmäinen vuosi ja nyt on sitten toinen vuosi rullaamassa. Kiitoksia. Pia, oletko päässyt langoille? Moi, kuuluu. Mä olen vaan mykistin itseni. Toivottavasti nyt kuuluu ääni. Kuuluu. Oikein hyvä. Eli terve vaan, mä oon Pia Vedenjuoksu ja Pohjanmaalta myöskin Lapuan koiraharrastajat on yhdistys, jota edustan. Ja itse ensimmäistä vuotta nyt tässä pekotoimikunnassa mukana. Ja itsellä on 9-vuotias, pian 9-vuotias hälytyskoira kotona ja nuori koira sitten siinä kasvamassa ohessa. Harrastusta on toisella 10 mennään, niin eli noin joskus 2011 aloittanut harrastamisen pelastuskoirapuolella. Ja siinä sitten hyvin pitkälti ennen omaa hälytyskoiraa niin tuli sitten peesaroitua ahkerasti noin melkein 10 vuotta. Ja mitäs muuta? Ihan viimeistä testiä vaille valmis virtatarkastaja, eli toivottavasti tuossa kevään mittaan sitten virtatarkastukset saa sitten niin kuin virallisesti suorittaa. Ja tosi mielenkiinnolla odotan kyllä toimikuntatyöskentelyä ja mitä sieltä sitten tulee tehtäväksi ja järjestettäväksi, niin tosi mielenkiintoista ja innolla odotan. Kiitos. Kiitos Pia. Lotta oli tänään estynyt tosiaan tulemasta, niin Nummenmaan Lotta on sieltä Satakunnan suunnalta. Satakunnan pelastuskoirat on hänen yhdistys ja on hälytyskoiraa ja sitten vähän ehkä työn puolestakin ymmärrystä pelastuskoiratoiminnasta ja kadonneiden etsinnästä Lotalla. Mutta Niina, ootko sä linjoilla? Ole hyvä. Joo, täällä ollaan. Moikka vaan kaikille. Eli Soisalon Niina ja Ninniksi suurin osa, jotka tuntee, niin mua nimittää. Ja täältä Kymenlaaksosta, Kouvolasta. Kouvolan pelastuskoirat on mun taustajärjestö ja mulla on 3. virtakoira tässä nyt menossa. Eli 3 virtakoiraa olen koulutellut ja niiden kanssa hälytystehtävissä hyvinkin paljon ollut viimeisen 10 vuoden aikana ja sitten tässä kotona on 11-viikkoinen kasvamassa. Katsotaan, mitä sen kanssa sitten, ollaanko virrassa vai missä ollaan, mutta nyt ollaan pentuarjessa. Ja vapepahommia olen tehnyt aika paljon kauemmin kuin tuon 10 vuotta, että varmaan joku 17. Ja toimin täällä ryhmänjohtajana toki tässä pelastuskoiraryhmässäni ja Vapepa-jutuissa sitten ensihuoltoa ja henkistä tukea myös sitten tuolla Punaisen Ristin riveissä ja Vapepa-johtajana on täällä ja maakuntatoimikunnassa, paikallistoimikunnassa tämmöistä aivan vapepoitunut ihminen. Ja tämä pelastuskoiratoiminta on niin kuin aika kaiken kattava harrastus mulle tällä hetkellä, että kaikki koiratreenaaminen liittyy siihen kaikilla osa-alueillaan ja myös tätä
viimeisemmän koiran kanssa myös tätä petohommaa täällä yritetään saada eteenpäin täällä Kymenlaakson puolella. Ja mitäs muuta? Pekokouluttaja, koetoimitsija, näitä perinteisiä palveluskoirajuttuja täällä veivaillaan. Ja meillä on hyvin aktiivinen hälytysryhmä ja siinä tosiaan koulutaan ja toki vähän muuallakin. Ja sitten psykososiaalista tukea tuolla Vapepan riveissä, niin sitten sitä tietysti ihan nyt mihin vaan pyydetään, niin jos aika riittää, niin kouluttelen. Tosi innolla minäkin mukana tässä ihan ensimmäistä kertaa pekotoimikunnassa ja toivon, että sitä energiaa ja virtaa, mitä minusta aika paljon löytyy, niin pystyisin niin kuin antamaan tähän hommaan ja auttamaan omalta osaltani järjestämään semmoisia tapahtumia, mikä koetaan tärkeäksi ja viemään näitä pekoasioita tässä Palveluskoiraliiton mandaatilla eteenpäin. Niin kiva olla täällä ja ei muuta kuin kiitos ja näkyillään Turuilla ja toreilla. Joo, mä oon Alhon Tomi Pirkanmaalta. Pirkanmaan pelastuskoirissa toiminut vuodesta 2001 alkaen ja hälytysryhmässä 2006 alkaen. Ja älykoiraa ei ole eikä ole koskaan ollutkaan. Ja tällä hetkellä eläköityi juuri Hoffi ja nyt taas jatketaan Labradorin noutajalla ja täyttää keväällä 3. Siinä on sitten seuraava yritys ja tulin juuri treenipaikan pihaan ja tänne tuli myös lumiaura, että jos on vähän taustameteliä. Niin myöskin ensimmäistä kertaa pekotoimikunnassa, ei ole siitä kokemusta aikaisemmin. Ja Pirkanmaalla toimin petoyhteyshenkilönä muutaman vuoden ja nyt vaihdettiin viime vuonna siinä piestikapulaa ja ei oikeastaan muuta. Innolla mukana edelleen. Pirkanmaalla odotetaan, että koska tulee PPK on ensimmäinen, joka on syntynyt myöhemmin kuin mitä mä oon aloittanut. Että ei ole vielä tullut. Kiitos Tomi. Onko Hanne linjoilla? Juu, kyllä. Terveisiä vain täältä periferiasta Oulusta. Oulun alueelta olen ja Oulun palveluskoirayhdistyksen pelastuskoiraryhmässä. Ja mulla on 2 virtakoiraa koulutettuna, toinen on eläkkeellä ja toinen on sitten vielä hälykortilla. Ja Vapepan toiminnassa on ollut semmoisen 11 vuotta. Ja nyt ensimmäistä kertaa olen tässä PEKO-toimikunnassa ensimmäistä kautta mukana. Vapepa-yhteyshenkilönä olen meidän PEKO-ryhmässä ja Vapepa-johtajana ja koetoimitsijana ja näitä perusruohonjuuritaso hommia täällä tehdään. Eipä muuta. Kiitos Hanne. Kiitos. Mennään asialistalla sitten eteenpäin ja annetaan puheenvuoro Tero Oravasaarelle ja toimikuntatyöskentely Palveluskoiraliitossa oli Teron aiheena. Ole hyvä Tero. Joo, muutama sana voi tässä itsestäkin mainita, koska mä luulen, että täällä on vähän enemmän semmoista porukkaa, jotka on välttämättä allekirjoittaneen hirveästi törmännyt. Eli mä oon enemmänkin ollut tässä palveluskoirakoepuolella. Mulla on 90-luvun alkupuolella ollut koira, minkä kanssa on ollut pelastusetsinnöissä ja sen aikaisia testejä sillä suorittanut, mutta sitten työkiireet ja työtehtävät on vienyt eteenpäin, ettei ole voinut sitoutua sitten sellaiseen, että olisi jatkuvasti käytettävissä. Muuten sitten mulla on PKT-arvosteluoikeudet ja IPORI on niin kuin työn alla. Matti sanoi, että mä olen pitkäaikainen puheenjohtaja ollut koe- ja kilpailutoimikunnassa, niin en mä nyt niin hirveän montaa vuotta ollut siinä puheenjohtajana, mutta koe- ja kilpailutoimikunnan jäsenenä kylläkin toistakymmentä vuotta. Ja tässä yhdistystoiminnassa mun aika menee aika paljon tähän itse Palveluskoiraliiton asioihin ja sitten kaikkeen, mikä liittyy kokeisiin ja kilpailuihin ja niihin ohjeisiin ja tuomarikouluttamisiin ja kaiken maailman taustalla oleviin
organisointiasioihin. Olen vuositasolla niin suurin piirtein 20 kokeessa tuomarina, että siitä sitten kun laskee, niin suurin piirtein 30 päivää tuomarina eri lajeissa. Mutta mennäänpä sitten hieman eteenpäin itse tähän varsinaiseen aiheeseen. Eli haluttiin tuossa Matin kanssa, kun juteltiin, niin tuoda vähän tämän tyylistäkin asiaa esille, ei niin, että juteltaisiin siitä koko ilta, mutta selvästi on niin kuin huomattu se, että tämän tyyliset asiat ei ole ihmiselle ihan tuttuja, mikä ei mua kyllä hirveästi yllätä, mutta tämä on ehkä semmoinen kevyt katsaus siihen, että mitä nämä toimikunnat tekee itse asiassa Palveluskoiraliitossa. Eli tämä alku on niin, että kun katsotaan Palveluskoiraliiton sääntöjä, niin meillähän ei ole säännöissä mitään sellaista, että meillä olisi oltava joku määrätty toimikunta. Joskushan näin on, että siellä on määritelty, että pitää olla joku, ja silloinhan se on sääntömääräinen toimikunta. Liiton hallitus perustaa sellaisia toimikuntia, mitä se katsoo tarvitsevansa oman hallitustyöskentelyn tueksi. Se on niin kuin se lähtökohta siinä, että joka toimikunta tekee sellaisia asioita, mitä hallitus on hyväksynyt sen toimikunnan tehtäväksi. Ja totta kai sitten, jos löytyy jotain erikoisosaamista tai tulee joku yllättävä kysymys, niin hallitus sitten yleensä laittaa jollekin toimikunnalle sen valmisteluun. Jos se liittyy yhdistystoimintaan, niin se on silloin työtoimikunnassa ja sitten koe- ja kilpailutoimikunnan ja pelastuskoiratoimikunnalle löytyy sitten tietysti pelastuskoiratoimintaan liittyvät asiat. Nämä toimikunnat voi sitten itsessään perustaa jotain työryhmiä tai tällaisia pieniä pajoja, jos sitten katsoo tarpeelliseksi semmoisen tehdä. Kuitenkin kaikesta liiton toiminnasta, oli se sitten koekilpailu, pelastuskoiratoimintaa tai mitä tahansa, niin ei siitä vastuussa viime kädessä ole mikään toimikunta eikä toimikunnan puheenjohtaja, vaan hallitus ja hallituksen puheenjohtaja. Ja sen takia sitten niin kuin toimikunta yhdessä hallituksen kanssa tekee budjetin ja sitten siitä kasataan koko liiton budjetti. Tietysti tässä, mitä nyt myöhemmin avataan, niin tämä STEA-rahoitus tekee sen, että totta kai tähän niin kuin PEKO-toimintaan isossa mittakaavassa, niin siinä on aika isot rahat kysymyksessä ja se suunnitellaan niin kuin omana kokonaisuutenaan, mutta silti siitä on vastuussa hallitus. Hallitus on se, joka valitsee sen toimikunnan puheenjohtajan ja sitten sen puheenjohtajan kanssa on aina sovittu ja katsottu läpi se, että mikä on kyseisen toimikunnan tehtävät ja mitä sen pitää saada siellä aikaan. Ja sitten tältä pohjalta se puheenjohtaja rupeaa miettimään, että ketä se sinne toimikuntaan pyytää tai kutsuu niin, että se toimikunta saadaan tekemään ne asiat, mitä hallitus on sille antanut. Eli tämä ei niin kuin, välillä aina tulee sellaisia keskusteluja, että niin kuin, tavallaan, että niin kuin jostain ulkopuolelta, että minä haluan sinne tai miksi siellä ei ole se tai tämä, niin nehän ei ole niin, että sinne äänestettäisiin ihmisiä tai että se olisi epäluottamuslause, jos joku ihminen ei siellä ole. Se toimikunta pitää olla määrätyn kokoinen, että se toimii. Jos on liian vähän, se on ongelma, mutta jos on liian monta, niin myös se on ongelma. Ja vielä isompi ongelma toimikuntatyössä, miksei myös hallituksessa on se, että jos on jotain innokkaita ihmisiä tulemaan mukaan, mutta käytännössä ne ei oikein tee mitään, niin se on se aika isokin ongelma saada sitä toimikuntaa sitten eteenpäin. No nyt sitten kun se toimikunnan puheenjohtaja saa kasattua sen toimikunnan miten haluaa, niin sitten se hyväksytetään hallituksella ja hallitus tekee siitä päätöksen. Me ollaan tässä, olisikohan siitä nyt 3-4 vuotta sitten, niin tehtiin hallituksessa silloin sellainen päätös, että se toimikunta lähtökohtaisesti nimetään aina 2 vuodeksi. Ja tämä on ihan niin kuin käytännön työn kannalta, että kun uusi hallitus aina kokoontuu ekan kerran tammikuussa, niin jos se siihen asti oli niin, että toimikunnat oli aina vuoden, niin sitten se loppuvuosi, niin kuin marras-joulukuu oli aika hankala toimia toimikuntien
kun ne toimikunnat ei tiennyt, että onko he toimikunta sitten enää seuraavana vuonna, kun se uusi hallitus on sitten kokoontunut. Ja sen takia silloin päätettiin, että lähtökohtaisesti se on niin kuin 2 vuotta, ja sitten jos joku jää pois tai tarvitaan muutoksia, niin sitten voidaan muuttaa tai tehdä täydennyksiä siihen. Ja tämä on osoittautunut ihan hyväksi toiminnaksi, se on lisännyt sitä toimikuntien tehokkuutta. Nythän sitten taas juuri tämänkin kun sanoin, niin nythän sitten tässä hetkessä kuitenkin pelastuskoiratoimikuntaa on muutettu, kun edellinen puheenjohtaja niin vetäytyi tästä toimikuntatyöskentelystä terveysasioista johtuen, ja Matti aloitti sitten puheenjohtajana niin sanotusti vajaalle kaudelle, eli tämän vuoden loppuun. Mutta näin sitten tietysti tehdään, että eihän se, pakkohan se on tehdä muutoksia, ja harrastustoimintaahan tämä on, että jos joku ei pysty tai halua jatkaa, niin ei täällä voi ketään väkisin pitää, niin kuin ei nyt tietysti työelämässäkään. Vaihdatko kalvoa? No, joo, jatka vaan jatkaa tästä. Joo, mä voin jatkaa tästä. Mä vielä tuohon vähän toimikunnan rakentamiseen voisin tuohon edelliselle kalvolle sen verran palata, että toimikunnan puheenjohtaja tosiaan esittää niitä toimikunnan jäseniä, ja toisin kuin ehkä herkästi ajatellaan, niin ei niitä tulijoita ihan ovista ja ikkunoista ole missään vaiheessa niin kauan kuin itse tässä toimikunnassa on jäsenenä ollut, että kyllä se on aika paljon semmoista houkuttelua ja perustelua sen suuntaan, että miksi tässä kannattaisi tässä toimikunnassa olla ja työtä yhteisten asioiden eteen tehdä, että nyttenkin olisin toivonut, että oltaisiin saatu vielä pikkusen kattavampi tästä toimikunnasta. Sillain oma ajatus on, että meillä olisi kaikki jollain tavalla Suomen kolkat tai seutukunnat edustettuna, että olisi idästä ja lännestä ja etelästä ja pohjoisesta, ja nyt ei tuo itäpuoli jäi vähän vajaalle, että sieltäkin kyllä yritettiin, ja ihan vielä tässä vuodenvaihteen jälkeenkin yritettiin saada innokkaita mukaan, mutta ei siinä sitten valitettavasti onnistuttu, ja tämmöistä tämä sitten on, ja tämä porukka saatiin onneksi kasaan, mikä meillä nyt on, ja uskoisin, että on oikein hyvä ja tekevä porukka justiin siihen asiaan, mihin hallitus on tämän pelastuskoiratoimikunnan perustanut. No sitten ne pelastuskoiratoimikunnan keskeisimmät tehtävät Palveluskoiraliitossa, miten se on ymmärretty, niin me ollaan tietysti, niin kuin Terokin tuossa jo sanoi, niin se pelastuskoiratoiminnan asiantuntija, ja jos hallituksessa tulee jotain semmoista pelastuskoiratoimintaan liittyvää asiaa käsittelyyn tai hoidettavaksi, niin ne sitten tarpeen vaatiessa siirretään sinne pelastuskoiratoimikuntaan selvitettäväksi ja valmisteltavaksi ja sitten ehkä esitettäväksi hallitukselle jonkinlaisen päätöksenteon muodossa. Sitten hallituksen päätösten ja linjausten mukaisesti pelastuskoiratoimikunnan jäsenet voivat toimia erilaisissa yhteistyöryhmissä ja muiden organisaatioiden kanssa yhdessä, eli siellä tietysti VAPEPA ja Pelastusalojen keskusliitto, Pelastuskoiraliitto ja erilaiset viranomaistoimijat, niin heidän kanssa sitten pelastuskoiratoimikunnan jäsenet tarvittaessa toimii. Me tehdään paljon yhteistyötä eri toimikuntien kanssa, mutta otin tähän tämän koe- ja kilpailutoimikunnan nyt erikseen, eli kun meillä on se oma pelastuskoirakoe, niin sitten yhteistyössä koe- ja kilpailutoimikunnan kanssa tarvittaessa kehitetään ja vähän hallinnoidaan tätä pelastuskoirakoetta. Osallistutaan tarvittaessa tuomareiden koulutukseen ja jatkokoulutuksen järjestämiseen. Sitten semmoisena yhtenä keskeisenä tehtävänä on tietysti virtatarkastusten kehittäminen yhdessä Pelastuskoiraliiton ja poliisin toimijoiden kanssa. Osallistutaan virtaseurantatyöryhmän toimintaan ja käsitellään mahdollisia palautteita, mitä virtatarkastuksilta tulee, ja yhdessä sitten näiden muiden toimijoiden kanssa ja tarvittaessa pyritään ohjaamaan sitä tarkastustoimintaa, koulutetaan
uusia virtatarkastajia. Ja sitten jos jossain kohtaa koetaan, että virtatarkastuksessa on jotain muokkaamista, kehittämisen tarvetta, niin sitten tehdään niitä kehitysehdotuksia ja hallitus sitten päättää, että minkälaisilla mennään eteenpäin. Ja hallitus viime kädessä sitten aina hyväksyy sen. Meilläkin sen virtatarkastusohjeen niin kuin tuolla Pelastuskoiraliiton puolellakin. Me hallinnoidaan omalta osaltamme niitä virtatarkastuksia ja tuotetaan se virtavirkku näitä tarkastuksia pyörittämään ja ylläpidetään meidän alaisten yhdistysten hälytyskoirakkolistaa. Me hallinnoidaan sitä Palveluskoiraliiton PEKO-koulutustoimintaa, järjestetään siihen pelastuskoiratoimintaan liittyviä koulutuksia, kursseja ja leirejä siinä määrin, mitä talousarvio meille antaa mahdollisuuksia ja miten niihin on sitä rahoitusta saatu. Ja sitten tosiaan hallitus kun määrää muita tehtäviä, niin niitä sitten suoritetaan siinä määrin, kun osaaminen riittää, mihin kyetään. Sitten Tero jatkaa vähän PEKO-toimikunnan ja kilpailutoimikunnan yhteistyöstä. Oliko meillä, Tero, näin suunnitelma? Joo, näin mäkin olin kyllä ymmärtänyt. Eli vähän tätä jakoa, että ei tämä nyt tietysti yleensä harrastajaa hirveästi heilauta, mutta onhan tämä nyt hyvä tietää siinä mielessä, että kehen on yhteydessä mistäkin asiasta. Eli koe- ja kilpailutoimikunta vastaa kaikista liiton koe- ja kilpailulajeista, myös PKT-kokeesta niin kuin lajina. Ja enemmän se meidän rooli on siinä sitten se, että me katsotaan, että ne koeohjeet ja lajiohjeet on samassa linjassa kuin nämä kaikki muutkin ohjeet ja että siellä noudatetaan niin kuin myös Kennelliiton antamia ohjeita ja meidän yleisiä ohjeita. Ja tämä PKT sinänsä se, niin kuin sen kehittäminen ja ajattelu, miten se toimii, niin sen takia se on tuolla PEKO-toimikunnalla, koska se on niin kuin enemmän sitä pelastuskoiratoimintaa ja esikois siihen virtatarkastukseen. Ja sen takia sen pitää niin kuin palvella sitä toimintaa enemmän kuin, että sitä mietittäisiin ihan puhtaana koelajina. Sitten taas Sarri, mikä on tämä uusi lajilyhenne, entinen Ipori, niin sehän on sitten taas ihan puhdas koe- ja kilpailulaji, joka on niin kuin FCI:n alainen laji ja siinä on kansainväliset säännöt ja sen takia se kuuluu sitten ihan suoraan koe- ja kilpailutoimikunnalle. Tässä välissä voisi vähän myös sanoa sitten siihen, että meillähän on, kun on FCI:n näitä kansainvälisiä lajeja ja muita, niin siellähän on aina sitten myös tämmöinen komissio, joka vastaa niin kuin meidän toimikuntaa, joka hallinnoi niitä lajeja. Ja käytännössä se menee niin, että FCI, kun on maailmanjärjestö, niin ne kysyy aina, olikohan se nyt 2 vai 3 vai 4 vuoden välein kansallisilta organisaatioilta, joka Suomessa on siis Kennelliitto, että mihin komissiotoimintaan se kyseinen maaorganisaatio haluaa osallistua. Ja sitten niihin komissioihin se maaorganisaatio, eli siis Kennelliitto, nimeää delegaatit. Ja nämä, mitkä on Palveluskoiraliiton alaisia lajeja ja niissä olevia komissioita, niin niihin Kennelliitto on kysynyt Palveluskoiraliiton mielipidettä, että ketä Palveluskoiraliitto siihen haluaa. Mutta teknisesti se henkilö on kuitenkin Kennelliiton delegaatti eikä Palveluskoiraliiton delegaatti. Tämä välillä menee vähän ihmisiltä sekaisin. Tietysti käytännössä se on aika pitkälti Palveluskoiraliiton hallinnassa ja tekemisissä, mutta Kennelliitolle me ollaan siitä kuitenkin raportointivastuussa ja kaikki asiat kuitenkin menee niin kuin teknisesti Kennelliiton kautta. Sama koskee hieman myös tätä NOM-toimintaa. Siellähän on myös näitä toimikuntia, eli tässä pohjoismaisessa yhteistyössä. Ja meillähän on nyt niin, että Mattihan on tämän FCI-pelastuskoirakomission delegaatti. Itse olin tuossa, olinko nyt 12 vai 13 vuotta, niin palveluskoirakomission delegaattina, mutta nyt sitten vuosi sitten jäin siitä sivuun.
Ja tämän takia sitten, kun se on kansainvälinen laji ja ne tulee FCI:n kautta ne sarrilajit ja niiden päätökset, niin sen takia on myös se syy, miksi se kuuluu koe- ja kilpailutoimikunnalle, koska siihen ei niinkään voi tehdä itse niihin lajiohjeisiin muutoksia. Joitain asioita me sieltä muutetaan, jotka on niin kuin ristiriidassa suomalaisen lainsäädännön kanssa tai sitten Kennelliiton tai meidän säännösten kanssa. Ja taas sitten PKT:n osalta, niin se on just näin, niin kuin tuohon on laitettu, että se muutostarpeet siihen PKT:hen tulee enemmän pelastuskoiratoimikunnalta kuin koe- ja kilpailutoimikunnalta. Mutta sitten koe- ja kilpailutoimikunta, kun se saadaan kasaan, niin vastaa siitä jatkokoulutuksesta tuomareiden osalta ja muista tämän tyylisistä asioista. Ja luonnollisesti siinä sitten käytetään apuksi sitten monesti myös pelastuskoiratoimikunnan ihmisiä. Hyvä, kiitos Tero tuosta kohdasta ja mennään sitten PEKO-talouteen. Tämäkin on sellainen asia, mikä ihmisiä selkeästi kiinnostaa ja ehkä on jäänyt aikaisempina vuosina vähän liian suppeille avaamiselle, niin yritetään sitä myös tässä nyt joidenkin diojen avulla avata ja siellä on lopussa sitten vähän vielä yhteenvetoa kaikesta, mutta PEKO-toimintaa rahoitetaan sillä STEAlta saadulla tukirahoituksella ja liiton omasta talousarviosta, ja koska meidät katsotaan tämmöiseksi vakavaraiseksi yhdistykseksi, niin STEA edellyttää, että me rahoitetaan vähintään sillä 15% omavastuuosuudella nyt siis vuodelle 2025, viime vuonna se oli 10%, ja nyt sitten vuodelle 2025 tämä STEAn esitys meidän saamasta tuesta on tuo karva yli 78 000 euroa. Ja sitten tietysti tämä, millä Palveluskoiraliitto omaa rahoitusosuutta antaa, niin se käytetään ihan samalla tavalla, samanlaisilla linjauksilla kuin se STEAlta saatu tuki. Nyt STEA on tehnyt tämän esityksen meille vuoden 2025 tuesta ja sitten ministeriö erikseen vielä vahvistaa tämän. Tehdään tässä se vahvistus vuoden alussa tammi-helmikuussa ja sitten nämä tulee maksuun yleensä tuossa maaliskuun aikana nämä STEAlta saatavat tuet. Ja tämä on yksi syy, minkä takia me aina tarvitaan sitä niin sanottua siirtyvää avustusta sieltä edelliseltä vuodelta, koska meillä on kuitenkin toimintaa ja kuluja heti tästä alkuvuodesta, niin sen takia aina jätetään sitten vähän sitä siirtyvää avustusta sinne seuraavalle kalenterivuodelle, ja tämä on ihan STEAn linjausten ja suositustenkin mukaista toimintaa. No sitten sieltä tulee se ministeriön vahvistus tästä avustuksesta, niin sitten sen pohjalta aletaan laatia talousarvioesitystä hallitukselle, jonka hallitus sitten vahvistaa. Ja luonnollisesti, kun veronmaksajan rahoja käytetään, niin sitten raportoidaan jokainen käytetty euro, ja sitten kun meillä on siellä haettu sitä kohdennettua tukea palkkakuluihin, niin työajan käyttö raportoidaan myös sitten tunnin tarkkuudella sinne STEAn suuntaan. Syksyllä 2024, kun tämän vuoden taloutta lähdettiin suunnittelemaan, niin meillä oli tiedossa silloin tämmöinen STEAn suunnittelema avustus, mitä meille oli niin kuin annettu ymmärtää, että tämän verran te olisitte saamassa, eli 82 687 000 euroa. Sitten laskelmien teon jälkeen hallitus päätti, että haetaan sitä avustusta saman verran kuin aikaisempana vuonnakin, eli 93 750 arvio säästyneestä, eli siitä siirtyvästä avustuksesta oli tuossa kohtaa 5 000 euroa, ja hallitus on hyväksynyt Palveluskoiraliiton oman rahoitusosuudeksi tuolloin syksyllä 2024 niin tämän 18 500 euroa, ja yhteensä siinä sitten PEKO-toiminnan kulut tälle vuodelle 2025 olisi ollut tuon 117 250. No sitten ollaan suunnitelmia tarkennettu ja tehty vähän listausta siitä,
meidän järjestösihteerin toimesta nyt tähän esitykseen, että mihin sitä rahaa on haettu ja minkälaisia summia. Ja sitten nyt kun tiedetään, että toi STEAn rahoittama osuus on 78 000 euroa ja nyt kun pikkuhiljaa viime vuoden laskut on maksettu, niin vuodelta 2024 siirtyvää avustusta on jäänyt käytettäväksi 10 000 euroa. Ja nyt jos me haluttaisiin päästä sitten tähän 122 000, mikä se meidän suunniteltu ja alustava kulurakenne olisi vuonna 2025, niin sitten Palveluskoiraliiton osuus tästä olisi tuo 34 107 euroa, että tätä joudutaan nyt varmaan sitten vähän miettimään ja tiivistämään ja tekemään karsintaa, että mihinkä kaikkeen sitä sitten rahaa meillä riittää, mutta se työskentely aloitetaan tässä heti, kun saadaan se lopullinen avustuspäätös ja tehdään sitten ensin pelastuskoiratoimikunnassa suunnitelmia ja laskelmia ja sitten loppuviimein hallitus asiaa päättää, mutta tällä hetkellä siihen, että hallitus on päättänyt sen 18 500, niin se alijäämä on siellä tuo 15 600. Tuossa on vielä Katja avannut tuohon vähän noita, että mitä nämä sitten täällä on. Muihin kuluihin kuuluu erilaisia markkinointi- viestintäkuluja, materiaalikuluja, matkapuhelinkuluja ja meidän toimikunnan kulut ja sitten yleiskuluissa on näitä erilaisia hallinnollisia kuluja, toimitilan vuokria ja sellaisia. Lyhyesti ja ytimekkäästi ekotaloudesta me haetaan kohdennettua avustusta, eli kohdennettua avustusta palkkakuluihin. Meillä on yksi kokoaikainen työntekijä, jonka palkkakulut tällä tuella katetaan. Ja sitten me haetaan kohdennettua avustusta virkun kehittämiseen ja siihen liittyviin juokseviin kuluihin, erilaisiin kursseihin livenä ja verkossa, virtatarkastuksiin, koetoimintaan PKT-kokeen osalta ja erilaisiin leireihin ja seminaareihin. Ja se on nimenomaan niin, että se raha, mikä on haettu johonkin tiettyyn kuluun, niin se noin lähtökohtaisesti pitää käyttää juuri siihen kuluun, mihin se on sitten myönnetty. Eli työntekijän palkkakuluja ei esimerkiksi voi käyttää mihinkään muuhun kuin sen työntekijän palkkakuluihin. Sitten Katja vielä askarteli meille vähän, että mihinkä sitä rahaa on vuonna 2024 käytetty ja minkälaisia summia on sitten mihinkin mennyt. Paljon on ollut verkossa tapahtuvaa koulutusta, mutta sitten on ollut tosi paljon kaikenlaisia lähikoulutuksia ja kokeita ja erilaisia tarkastuksia. Toimikunnan suunnittelukokous pidettiin kertaalle ja siitä myös sitten jonkin verran kuluja tuli. Itse ajattelin sillain, että tuossa on semmoinen äkkiseltään laskettuna 150 erilaista, vähän reilukin tapahtumaa, mitkä on sitten liiton toimesta järjestetty ja siihen päälle vielä kaikki yhdistysten järjestämät, esimerkiksi PEKO-infot ja apuohjaajan perustaidot. Kokeita on järjestetty 50, 30 virtatarkastuksen kulut on tullut meille. Sehän menee niin, tämä virtatarkastusten kulupuoli, että se liitto, jonka tarkastaja tarkastuksella on, niin se liitto maksaa ne kulut sitten pois. Tähän Katja on vielä ottanut sitten vähän kulujen jakautumista siitä, että kun me ollaan näitä toimia järjestetty, niin mihinkä ne rahat siinä nyt vaikkapa sitten pelastuskoiraetsintä B-kurssilla, niin mihin ne menee. Matkakulut on melkein kaikissa näissä tapahtumissa se isoin kulujen aiheuttaja. Sitten jos joihinkin meidän koulutuksiin ja muihin, jos siihen sisältyy ruokailuja, niin ne tietysti sitten myös jossain määrin maksaa. Tilavuokriin menee hyvin pieniä määriä ja sitten palkkioita koulutuksista ja muista niin
hyvin maltillisesti ollaan maksettu. Ja sitten on tämmöisiä joitain verkkokoulutuksia, joissa on myös sitten tiliöity niitä hallinnollisia tai jyvitetty näitä tämmöisiä hallinnollisia kuluja, henkilöstö- ja ohjelmistokuluja, mitä liitolla on käytössä. Sitten vielä loppuyhteenveto tästä taloudesta, eli Palveluskoiraliitto saa niin kutsuttua kohdennettua avustusta, joka tarkoittaa yksinkertaisuudessaan sitä, että raha tulee käyttää siihen tarkoitukseen, mihin sitä on haettu. Sitä rahaa voidaan käyttää kansalliseen pelastuskoiratoimintaan vain Manner-Suomessa, ei missään muualla. Ahvenanmaa on tästä rajattu siis pois. Eli jos Ahvenanmaalla järjestetään PKT-koe, niin tuomarin matkakuluja ei voi maksaa STEAn saamalla tuella. Sitä ei voida käyttää esimerkiksi petotoimintoihin, eli tähän sortumaetsintätoimintaan liittyviin koulutuksiin tai tarkastuksiin. Ne rahoitetaan Palveluskoiraliiton yleisestä talousarviosta. Ei saa käyttää tuomareiden koulutukseen, ei edes PKT-kokeen osalta, ei missään määrin kansainväliseen toimintaan, eli ei IPOR-kilpailutoimintoihin, koetoimintoihin, eikä IRON, eli kansainvälisen pelastuskoiraorganisaation toimintoihin, esim. Kursseihin tai kokeisiin, eikä mihinkään näihin liittyvään. Rahankäytöstä raportoidaan STEAlle vuosittain ja hyvinkin tarkkaan STEA tätä sitten seuraa ja aina ollaan ihan puhtain paperein näistä selvitty ja joskus STEA on tehnyt tämmöisiä tarkempiakin laillisuusvalvontatarkastuksia ja tulee tekemään semmoisen myös tänä vuonna ja niihin tietysti sitten valmistellaan viranomaiselle pyydetyt asiat. Pekon talous on osa Palveluskoiraliiton taloutta, tilinpäätöstä ja tilintarkastusta. Sitten on Kirsin vuoro vähän kertoa tarkemmin lukuja Peko-toiminnasta 2024, mitä kaikkea ollaan tehty ja minkälaisia asioita järjestetty. Ole hyvä, Kirsi. Joo, tässä aika lyhyesti ja napakasti niin kuin noita viime vuoden tapahtumia, mitä on ollut ja lähinnä juurikin näitä kursseja. Ja aloitellaan sieltä niin kuin ihan alhaalta, eli tästä Peko-info-verkkokurssista ja ylipäänsä Peko-info-kursseista, koska näitähän voidaan järjestää sekä verkkokursseina että läsnäolokoulutuksena. No toi verkkokurssi on lähtenyt ihan tosi mukavasti liikkeelle. 10 kappaletta on järjestetty ja kaikkien 265 osallistujaa on ollut sitten tuolla Peko-infossa. Läsnäolokoulutuksia on järjestetty 2 ja niissä on ollut yhteensä 21 osallistujaa. Ja nämä molemmat on kyllä tosi hyödyllisiä. Eli missään tapauksessa nyt ei kannata tuossa tuijottaa lukua, että toi toinen olisi niin kuin jollain tavalla NS parempi, vaan molempia tarvitaan. Alueelliset koulutukset on siinä mielessä ihan hurjan tärkeitä, että siellä pystytään sitten niin kuin sitä oman yhdistyksen toimintaa esittelemään ja ehkä pitämään sitä semmoisena niin kuin lähtötasokurssina sinne niin kuin vaikkapa alkeisryhmälle, jos on uusi alkeisryhmä alkamassa. Mutta sitten sen sijaan toi verkkokurssi, niin se kivasti antaa niin kuin valtakunnallisesti semmoista tasalaatuista tietoa ja vähän ehkä ohjaa niitä uusia tulijoita sitten siihen pelastuskoiratoiminnan pariin ja ottamaan yhteyttä sitten sinne oman alueelliseen yhdistykseen. Ja tämä kurssihan on maksuton osallistujalle, mutta se huomio on tehty, että liitollehan tämä jokainen kurssipaikka kuitenkin maksaa, että mikäänhän ei ole niin kuin tässä maailmassa ilmasta, että totta kai se verkkokurssin tai verkkokurssialustan käyttökin jonkin verran maksaa, mutta tässä kohtaa niin on onneksi pystytty pitämään tuo kurssi maksuttomana. Ja ihan tosi kivaa palautetta on kyllä tullut näistä Peko-infoista. Hyvä. Matti, vaihdatko diaa? Katsotaan vähän sitä muuta Peko-toimintaa.
Apuohjaajakoulutusta ja pelastuskoiraohjaajan perustaidot kurssia on pidetty 4 kappaletta, yhteensä 23 osallistujaa. Näitä on pidetty myös mukavasti ympäri valtakuntaa Akaalla, Kokkolassa, Joensuussa ja Kuopiossa. Ja tämähän on semmoinen yhdistelmä sekä teoriaa että käytäntöä ja todella hyvä ja tarpeellinen koulutus. Tästä on nyt sitten tehty verkkoon myös sellainen verkkokoulutusversio nimenomaan tästä teoriapuolesta. Eli käytäntö on vielä tärkeä siellä yhdistyksissä pitää niin kuin ihan oman ryhmänjohtajan vetävänä, mutta nykyään on siis sitten mahdollisuus siihen, että käydäänkin sitten se teoriaosa siellä verkkokurssilla, niin se säästää pikkusen niitä resursseja taas siellä yhdistyksissä. Sitten se myös mahdollistaa sen, että jos on sellainen yhdistys esimerkiksi, millä ei ole sitä omaa ryhmänjohtajaa tai asuu sellaisella paikkakunnalla, että sitä varsinaista niin kuin kiinteätä toimintaa ei vielä ole, että on jotain muita tällaisia esteitä sitten päästä tuolle kurssille, niin sitten saa ainakin ne teoriapuolen opit ja voi ehkä sitten hakeutua vaikka jonkun yhdistyksen mukaan, kun siellä sitten järjestetään sitä koulutusta, niin hakemaan sitä käytännön oppia. A-kurssi on toinen, mistä löytyy sekä verkkokurssiversio että sitten käytännön versio. Jos tämä järjestetään käytännön kurssina, niin se on tavallisesti ollut sellainen koko päivän kurssi, eli yhden esimerkiksi lauantai- tai sunnuntaipäivän kurssi. Toki mikä estää sitä pitämästä esimerkiksi Teamsillä tai iltakurssina jakaa sitä aihetta useammalle päivälle, mutta yleensä kustannustehokkain se on tietysti sillä tavalla, että kun se kouluttaja tulee, jos se tulee jostain kauempaa, niin se on sen 1 päivän aikana. Verkkokurssista ihan samat sanot kuin noista aikaisemmistakin, eli se valtakunnallisuus, että tavoitetaan niitä henkilöitä sitten, jotka asuu niin kuin niillä paikkakunnilla, missä ei ole sitten kauhean aktiivista vielä se toiminta tai ehkä ei ole yhdistyksellä mahdollisuutta järjestää itse A-kurssia. Ja tämä A-kurssihan on sellainen, mihin voi sitten sitä liiton tukea anoa, kun on hyvissä ajoin liikenteessä ja laittaa sitten sen budjetin tulemaan tänne liittoon. B-kurssia on järjestetty 4 kappaletta, 18 osallistujaa kaikkiaan. Nämäkin on mukavasti ympäri Suomenmaan, Lapua, Vihti, Jomala, Ahvenanmaa ja Tampere. Ja B-kurssithan on nyt avattu sillä tavalla viime vuoden aikana, että niitä pystyy yhdistykset järjestämään myös omakustanteisesti. Aikaisemminhan B-kurssit pyöri kokonaan täältä liiton kautta niin, että toimikunta valitsi sinne sitten kouluttajat ja myöskin osallistujat. Ja silloin oli tietty määrä, tietyt rajoitukset, että kuinka monta pääsee siitä järjestävästä yhdistyksestä sinne koulutukseen. Ja tuli aika paljon toiveita sille, että olisiko mahdollisuutta järjestää sitä kurssia sitten vaikka tällä tavalla omakustanteisesti, että saa itse päättää, että jos on useampi sieltä omasta yhdistyksestä, kenellä on tarve sille kurssille, niin sitten täysin ymmärrettävää, että yhdistys haluaa sitten sellaisen koulutuksen järjestää, että kaikki pääsee sinne. Mutta se syy siihen, että minkä takia sitten toimikunta on päättänyt ne osallistujat, niin on juurikin tämä, että halutaan tarjota mahdollisuus taas valtakunnallisesti niin kuin eri yhdistyksistä harrastajille niin saada toi koulutus. Niin sen takia on ollut pakko vähän rajoittaa, että ei kaikki tule ihan sieltä samalta suunnalta. Mutta B-kurssille voi siis edelleenkin anoa ja kannattaa anoa avustusta ja sen voi myös tosiaankin ihan omakustanteisesti järjestää. Sitten on tuossa viime vuoden loppupuolella pidetty ryhmänjohtaja 2-kurssi, 15 osallistujaa, ihan tosi mukava määrä, ollaan saatu iso määrä uusia ryhmänjohtajia. Ja heitäkin sitten tosiaan sinne Nurmijärvelle oli tullut ihan ympäri Suomen. Petokurssi
Niitä on järjestetty 3 kappaletta, 33 osallistujaa ja kursseja on järjestetty Kouvolassa, Kangasalassa ja Pietarsaaressa. Ja tämähän on tosiaankin sellainen kurssimuoto, että tähän ei valitettavasti niin kuin sitä liiton avustusta voida myöntää ja se ei kuulu tähän niin kuin STE-avustuksen piiriin, mutta kuitenkin sitä toimintaa, mitä on sitten yhdistyksissä ollut. Sitten oli kesäleiri heinäkuussa Lapualla. 40 osallistujaa oli tällä valtakunnallisella pelastuskoiraleirillä. Useampia kouluttajia, eritasoisia ryhmiä. Siellä oli rauniokoulutusta, hakukoulutusta, jälkikoulutusta, PKT:hen tähtäävää koulutusta ja niin poispäin. Ja päästiin tekemään vähän niin kuin tottelevaisuutta ja ketteryyttäkin siellä. Palautteen mukaan niin tällaisia leirejä kyllä tarvitaan eri kohderyhmille, että on tullut paljon positiivista palautetta siitä, että myös aloittelevat pääsee mukaan, mutta on tullut myös toiveita siitä, että näille niin kuin konkareille ja virtakoiran ohjaajille ja tällaisille, kenellä on jo paljon sitä osaamista, niin heillekin sitten olisi sitä omaa toimintaa ja semmoista niin kuin omaa osaamista kehittävää toimintaa, ja se on todella ymmärrettävää ja varmastikin sellaista lähdetään sitten toteuttamaan. Sitten oli tuossa syyspuolella myös nämä ryhmäjohtajapäivät, tällä kertaa Teamsissa. Edellisenä vuonna oli käytännön tai niin kuin läsnäolopäivänä. Teamsiin saatiin mukavat 62 osallistujaa, ihan todella hyvä määrä. Ja nythän tässä on niin kuin parina vuotena ollut tämä käytäntö, että toisin kuin aikaisemmin, niin ryhmänjohtajapäiville on päässyt myös ryhmän vetäjät. Ja tämä on kyllä ollut sellainen, mikä on sitten monipuolistanut sitä osallistujamäärää, koska meillä on paljon sellaisia henkilöitä, jotka on niin kuin tosi kokeneita pitkäaikaisia ryhmänvetäjiä ja sitten varmasti tarvii myös sitä samaa informaatiota kuin varsinaiset ryhmänjohtajat. Peko Teamsia järjestettiin 3 kappaletta ja niissä on ollut huikeat 469 osallistujaa. Tämä määrä on hyvin luultavasti korkeampi kuin tuo 469, koska joistakin näistä Teamseistä on tehty myös tallenteet ja sitten on henkilöt päässyt kuuntelemaan niitä tallenteita sen varsinaisen tapahtuman jälkeen. Eli vähän niin kuin nyt tämänkin Teamsin kanssa toimitaan, niin nämä ei ihan sitten sinällään pidä paikkaansa muuta kuin nyt tuon minimiosallistujamäärän puitteissa. Loppuvuoteen saatiin myös PEKO-seminaari. Se pidettiin Lahdessa ja tämä PEKO-seminaari saatiin oikeastaan aika nopealla aikataululla järjestettyä, kun huomattiin, että kurssitoimintaa on ehkä ollut niin kuin vähemmän kuin mitä oltiin arvioitu tälle vuodelle. Sieltä joitain kursseja oli peruuntunut ja sitten monia kursseja oli ilahduttavasti pystytty järjestämään pienemmällä budjetilla kuin mitä oli arvioitu. Eli jokaiselle kurssille on niin kuin tietty summa siellä meidän budjetissa, liiton budjetissa määritelty. Ja kun tämä nyt sitten alittu tämä määrä, että saatiinkin sitten kohtuu edullisesti niitä vedettyä, niin säästettiin rahaa ja saatiin sitten tämmöinen läsnäoloseminaari järjestettyä. Siitä osa saatiin myös kerättyä tallenteelle. Tästä ei luvattu sitä etäosallistumista, että se oli sillä tavalla, että jos onnistuu, niin järjestetään niin vähän semmoisilla spekseillä ja osa sitten pystyikin sieltä ainakin suurimman osan kuuntelemaan. Yksi osio valitettavasti jäi niin, että siinä tuli isot tekniset ongelmat, että ei saatu sitä sitten läpi eikä myöskään tallenteelle, mutta haku- ja jälkiluennot kyllä saatiin. Ja tässä myös sama juttu kuin noiden Teamsien suhteen, että siellä on varmaan hyvin monet muut sitten tuon 64 lisäksi kuunnellut ja katsellut nämä tallenteet, eli ollaan saatu sillä tavalla levitettyä sitä tietoa. Hyvä, seuraava. Sitten tulee muutama tämmöinen niin kuin ryhmäjohtajapäiviltä tuttu
tuttu slaidi, että te, ketkä olette siellä ollut, niin joudutte nyt sitten katsoa näitä uudestaan, mutta tässä on vähän näitä virtatarkastettujen koirakoitten määriä ja Palveluskoiraliiton tarkastuksia on järjestetty 23 viime vuonna. Osallistujia niihin oli 28, koska joissakin tarkastuksissahan voi olla tosiaankin useampi koirakko. Ja hyväksyttyjä on 14 ja hylättyä 12. Ja sitten tuossa on alla nuo Speklin vastaavat, jos haluaa niitä sitten katsella ja vertailla. Ja tässä sitten vähän sitä kehitystä, osallistujalukuja virtatarkastuksissa vuodesta 20 alkaen, niin kuin tuohon vuoteen 2024. Ja siinähän näkyy sitten 2020, niin osallistuja on ollut vain 18 ja 21 34, eli toi korona näkyy tuossa kohtaa niin kuin tosi isosti. Sittenhän on ollut jo 42 osallistujaa. Ja tuossa kyllä aika mielenkiintoinen luku, että sitten tuo meidän hyväksymisprosenttilukukin on kasvanut aika isosti. Ja nythän tämä on vaan niin kuin tällaista arvailua ja spekulointia, mutta saattaa olla, että sitten siinä koronan aikana, kun ei ole sinne virtaan päässyt, niin sitten siinä onkin kerinyt vähän niin kuin enemmän sitä tai niitä koiria kouluttaa ja sitten onkin ollut niin kuin sillä tavalla valmiimpi sinne virtaan kuin mitä sitten olisi ehkä muuten ollut, että tosi hyvä tuommoinen niin kuin läpimenoprosentti ollut tuossa vuonna 2022. 23 oli sitten taas, se hyppäsi sinne seuraavaan. Joo, ei mitään. 23 olikin sitten jo taas vähemmän koiria, ehkä just siitä johtuen, kun edellisenä vuonna oli niin paljon. Ja sitten taas tilanne vähän tasoittunut tuohon 24 vuoteen. Nämä on aika mielenkiintoisia, miten sitten saattaa mennä tälle aaltoilevasti. Nyt saat vaihtaa, Matti. Sitten tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin nice to know -tietoa, että mitä rotuja, millä on ollut tämä hyväksytty tulos, niin on ollut viime vuonna eniten. Ja tuossa on tuo vanha tuttu Labradorin noutaja taas kädessä komeilemassa. Ja sitten suursnauzer ja border collie toisella sijalla. Saa vaihtaa dia. Sitten tässä on vähän listattu pelastuskoirakokeiden määriä ja niihin osallistumisten määriä tuossa taas tuolta 2020-2024 akselilta. Ja PKT-kokeita on kaiken kaikkiaan järjestetty 205 kappaletta ja niihin osallistumisia on ollut 769, että aika hyvä määrä. En nyt mene näihin IPOR-kokeisiin tässä, että ne on ehkä just tolleen, että jos kiinnostaa, jaetaan tämä materiaali teille ilmoittautuneille vielä, niin saa sitten rauhassa katsoa noita jos on niin kuin sellainen henkilö, ketä sitten toi IPOR-puoli sieltä kiinnostelee. Sitten vielä koulutetut virta- ja petotarkastajat sekä MEPE-näyttökokeen vastaanottajat, eli näitäkin on koulutettu tuolla 2020-2024 akselilla, niin petoon 8 henkilöä, MEPeen 4 henkilöä ja virtaan 8 henkilöä. Ja sitten tuossa lukee nyt osallistumiset sen takia, koska nämä virtatarkastajakoulutettavat, niin ne on vielä, niin kuin tämä polku on kesken, että siellä ei ihan kaikki ole vielä niin kuin näitä kaikkia näyttöjänsä suorittanut, mutta hyvin luultavaa on, että 8 kappaletta heitä sitten sieltä tulee kaikkia valmistumaan, ellei nyt mitään ihmeellistä sitten tässä kerkeä tapahtumaan. Kiitos Kirsi. Sitten oli taas Teron vuoro vähän pelastuskoirakokeen tuomarikoulutuksista. Kertoo, minkälaisia määriä me ollaan tuomareita koulutettu vuosien saatossa ja pikkuhiljaa saatu sitten arvosteluoikeuksiakin henkilöille annettua. Ole hyvä, Tero. Joo, ei muuta kuin. Tässähän on nyt
otettu lähinnä nyt se, mitä nyt tässä on niin kuin 2022-2024 on koulutettu niin, että ovat saaneet pätevyyden. Onhan näille kursseille osallistunut tietysti myös enemmän porukkaa ja osalla on vielä nämä hommat kesken, että tänäkin vuonna valmistuu varmasti tuomareita sekä PKT:hen että IPORiin ja jotkut jopa molempiin. Eli huolimatta siitä koronasta ja muuta, niin tässäkin nyt näkee, että onhan tässä nyt toistakymmentä ihmistä tullut lisää näitä tuomareita, ja jos ajatellaan, että tässäkin on sellaisia tuomareita, mitkä niin kuin ovat aika paljon myös keskittyneet tähän pelastuskoiratoimintaan, niin mä en tiedä, laitoitteko te tähän seuraavaksi kalvoksi sitä, että paljonko niitä meillä on kokonaisuutena, mutta tietysti Virkustahan ne pystyy laskemaan, että ei se ainakaan se kokeiden järjestäminen, niin pitäisi kyllä niin kuin tuomarimäärästä olla kiinni, ja jos jossain kohtaa on, niin sittenhän niitä pyritään kouluttamaan lisää. Tietysti alueellisesti tässä voi olla haasteita, mutta tietysti koekilpailutoimikunnallakin on rajalliset mahdollisuudet vaikuttaa siihen alueelliseen juttuun. Koulutukseen ja tuomariksi ryhtymiseen lähtee ihmisistä itsestään. Että joku koekilpailutoimikunta ei tietysti voi väkisin kouluttaa jotain ihmistä tuomariksi. Ja meillä valitettavasti on niin, että tämä on vähän semmoinen muna-kana-homma, että tämä niin kuin ruokkii itse itseään. Ja toisaalta myös sen takia me ollaan nyt pidetty niin kuin aika tiiviisti 2 IPORin niin kuin tuomarikoulutusta, ja jatkossa pidetään lisää sen mukaan, mikä on tarve, että saadaan niitä tuomareita lisää, ettei se sitten jää kiinni siitä, että ei ole tarpeeksi tuomareita. Mutta nyt kun äskeistä listaa katsoo, että paljon meillä nyt on ollut niitä IPORin kokeita ja paljon tässä on tullut jo lisää IPORin tuomareita, niin ainakaan tällä hetkellä se tilanne ei ole niin, että se tuomarimäärä olisi siinä se pullonkaula siihen kokeen järjestämiseen. Jos jollain ei ole nyt tästä kysyttävää, niin voidaan sitten melkein jatkaa siitä eteenpäin. Joo, kiitos Tero. Valitettavasti ei ehditty ihan sitä kokonaistuomarimäärää tänään enää tuolta Virkusta kaiveleen, mutta onhan meillä tosiaan tässä listalla olevien lisäksi niin tosi paljon pelastuskoirakokeen kansallisen puolen tuomareita ja IPOR-tuomareita, joita tässä nyt ei ole mainittu, mutta jotka on tosi pitkään tuomaroinut ja ollut ihan merkittävässä osassa uusien tuomareiden kouluttamisessa, esimerkiksi Kurosen Juha, Kallion Mikael, Sandelinin Miia ja tosi monia muita, joiden nimiä en nyt lähde tässä kaikkia luettelemaan, mutta monia kokeneita tuomareita, jotka on meitä tuoreempia sitten auttanut eteenpäin tässä tuomaritaipaleen. Sitten otettiin tänne loppuun vähän meidän aikatauluja. Me tosiaan järjestettiin järjestäytymiskokous tuossa alkuviikosta helmikuulle ja on seuraava kokous suunniteltu ja tuossa maaliskuussa pidetään läsnäolokokousta ja suunnitellaan kuluvaa vuotta sitten vielä vähän tarkemmin, että mitä kaikkea lähdetään tekemään. Semmoiset pääpiirteet vuodelle 2025, mitä on ohjelmassa ja mitkä asiat on erityisesti tapetilla, niin tietysti tämä meidän perusasia, järjestetään sitä koulutusta ja erilaisia kursseja, pyritään järjestämään näitä PEKO-teamsejä, että saadaan tietoa sinne kentälle ja harrastajille. Nyt tälle keväälle on suunnittelussa jo tämän lisäksi 3 muutakin teamsia, ja niiden aiheista varmasti saadaan tiedotetta ulos tuossa heti helmikuun alkupuolella. Siellä on ainakin nyt etsintäsuunnitelmaan liittyvää ja on virtatarkastukseen liittyvää Teamsia ja paljon kaikkia hyviä asioita siihen ihan käytännön koiratoimintaa. Sitten pitkä aikaa meillä on ollut tiedossa, että siellä harrastajakunnassa ja kokeiden järjestäjissä ja tuomareissa on ajatusta siitä, että PKT-koen ohjetta tulisi vähän tarkastella. Ja niille, jotka ei tiedä, niin
koeohjeethan kun Kennelliitto vahvistaa, niin ne on aina 5 vuotta kerrallaan voimassa ja niin sanotusti lukittuina, että niihin ei voida muutoksia lähteä tekemään. Ja nyt tämä vuosi 2025 on sellainen, että me voidaan lähteä niitä suunnitelmia ja muutoksia pohtimaan ja sitten ne voi tulla aikaisintaan tuossa koekaudella 2026 voimaan. Niin tätä nyt sitten koe- ja kilpailutoimikunnassa pohditaan ja mietitään sopivaa porukkaa siihen, ketkä näitä selvityksiä lähtisi tekemään ja ihan takuulla kysytään sieltä kentältä myös mielipidettä harrastajilta, mitkä on ne keskeisimmät asiat ja katsotaan, että löydetään semmoisia kokeneita koetoimitsijoita, kokeiden järjestäjiä, ratamestareita ja pyritään heidän mielipiteitä myös sitten selvittelemään. Koulutuspolkua, koulutuskoria, sen sisältöjä arvioidaan ja yritetään löytää kehityskohteita ja lähteä niitä pohtimaan. Meidän kouluttajaresurssi on ollut aina aika kapoinen, niin sitä resurssia lähdetään lisäämään ja pohtimaan keinoja, että miten tähän päästään, että meillä olisi sitä kouluttajaresursseja ja että sitä olisi valtakunnallisesti. Nyt tahtoo ne meidän kouluttajat aika suppeille alueille keskittyä. Tuossa Kirsi sanoikin jo, että näitä koulutusleirejä on järjestetty ja niitä on järjestetty kaiken tasoisille koirille ja ehkä kuitenkin enemmän siellä alkupäässä taivaltaan oleville koirille, niin tämän vuoden teemana on nyt sitten virtatarkastettujen koirien koulutusleiri ja siihen on saatu päivämäärät päätettyä tuonne lokakuulle. Siitäkin sitten tarkemmin myöhemmin. Koulutusohjaajaleiri saatiin myös päivämäärät päätettyä 5-6.7. Sitten meidän täytyy näitä peto- ja MEPE-koulutusten ja kurssien ja tarkastusten edistämistyötä edelleen jatkaa ja miettiä siihen keinoja. Sitten jonkin verran on vuosien saatossa tämä hälytyskelpoisuus ja tällä hetkellä ehkä erityisesti tuo hälytyskelpoisuuden ylläpitäminen, niin se on semmoinen, mikä viesteissä ja keskusteluissa korostuu, niin tätä arvioidaan tarvittaessa sitten tarkennetaan ja pohditaan. Viestintä on tosi tärkeää ja se joskus onnistuu paremmin ja joskus huonommin ja sitten kun muistetaan se, että kaikki toimikunnissa Palveluskoiraliitossa työskentelevät tekee tätä oman työnsä ja oman harrastuksensa ja oman perhe-elämänsä rinnalla, niin välillä joku pystyy paremmin ja välillä ei ihan niin hyvin kuin ehkä itse haluaisi, niin tätä me yritetään kehittää nyt ja Palveluskoiraliitolla on oma viestintätyöryhmä, niin yritetään sieltä löytää niitä konsteja myös pelastuskoiratoiminnalle, että miten saadaan tähän viestintään vauhtia ja ikään kuin tehostusta. Nappasin tuohon noita meidän yleisiä yhteystietoja vielä jakoon. Minun tiedot on siinä julkiset, mutta muiden toimikunnan jäsenten yhteystietoja ei siellä liiton sivuillakaan julkisteta, niin en niitä tähänkään alkanut laittamaan. Mutta näistäpä sitten tarvittaessa tavoittaa peko@palveluskoiraliitto.fi on se kaikista ehkä varmin yhteyskanava ja sitten Kirsille on siinä oma puhelinnumero ja toki minullekin voi aina sähköpostia laittaa tai soitella. Toimiston saa kiinni omasta sähköpostistaan ja sitten jos nämä koe- ja kilpailuasiat erityisesti on mielen päällä, kansainvälinen pelastuskoirakoeohje ja siihen liittyvät asiat, niin koe- ja kilpailutoimikunnan oma sähköposti on tuo kkt@palveluskoiraliitto.fi. Siinä oli meidän esitys. Mä voin pitää tämän jaon tässä edelleen sillain päällä, että jos sieltä alkaa kysymyksiä tulemaan ja halutaan palata sitten jollekin tietylle slaidille, niin voidaan siihen pakittaa. Kiitos kaikille toimikunnan jäsenille, että
tulitte paikalle. Kiitos Terolle erityisesti kun tulit jeesailemaan, ja kaikista suurin kiitos teille harrastajille ja ihmisille, jotka löysitte arjestanne aikaa tänne tulla kuuntelemaan, mitä meillä on kerrottavana. Mutta nyt on aikaa niille kysymyksille, niin olkaa hyvä. Käsi pystyyn ja sitten mikrofoni auki ja kerrot nimesi ensin ja sitten ei muuta kuin kysymystä tiskiin. Olkaa hyvä, jos kysymyksiä tulee, niin käsiä ylös. Sirpa sieltä ensimmäisenä, ole hyvä. Joo, hei vaan, Turusen Sirpa ja Kuopiosta. Siellä chatin puolella on käsittääkseni aika paljon jo kysymyksiä, että pystyttäisiinkö niistä aloittamaan? Ehdottomasti varmaan pystytään. Kiitos Sirpa, mä en nähnyt tätä chattia tuossa tuon esityksen jaon yhteydessä. Yritetään näihin lähteä vastaamaan, ja jos johonkin kysymykseen ei osata vastata, niin sitten pyritään selvittämään se semmoiseen seuraavaan tämän kaltaiseen tiedotukseen. Hanna Närvänen kysyy, millainen valintaprosessi toimikuntaa kootessa on suoritettu? No, valintaprosessista aika lyhyesti voin kertoa, että osan porukasta tunnen jollain tavalla entuudestaan, jostain yhteyksistä. Valtaosaa en juurikaan tuntenut entuudestaan, mutta sitten toisia suositellaan ja sitten ihmisten kanssa kun keskustelee, niin heistä muodostaa sellaisen mielipiteen, että he on oikeita ihmisiä tähän tehtävään ja tietysti siellä on meillä jo toimikunnassa mukana olleita jäseniä, niin on helppo heidän kanssa myös sitten jatkaa. Mutta näihin ei ole mitään ikään kuin säädettyjä kelpoisuusehtoja näihin meidän toimiin tai tehtäviin, niin vähän vaikea on sitä prosessia sen tarkemmin avata, mutta sellaisia ihmisiä, joita osittain tunnen, joiden kanssa on ollut jossain yhteyksissä tekemisissä, tai sitten, että suositukset heistä on ennakkoon tullut sellaisilta ihmisiltä, joita me tunnetaan ja joiden kanssa ollaan aikaisemmin toimittu. Jaana on kysynyt, että laittaisiko Tero kameran päälle, että nähdään naama. Tero, saat itse valita, pistätkö kameran vielä päälle. Mä en valitettavasti pysty, mua semmoisessa paikkaamistoskoneessa ei ole kameraa käytössä ollenkaan, mutta ette te siinä mitään hävi. Näinpä. Suutarinen Andri, millä tavoin alueita, esim. Alueiden ryhmänjohtajia on kuultu toimikunnan jäseniä valittaessa? Joillain alueilla on keskusteltu myös ryhmänjohtajien kanssa toimikunnan jäseniä kartoittaessa. Toimikunnan puheenjohtaja kertoo omasta taustastaan. Voin kertoa omasta taustasta vielä tarkemmin. On siis ollut toimikunnassa, onkohan tämä nyt 4. tai 5. vuosi, mikä päättyy, ja nyt sitten toimikunnan puheenjohtajana. Itsellä on 3 koiraa, 1 eläkeläinen, joka saksanpaimenkoira, sitten tuommoinen nuori saksanpaimenkoira kasvamassa, ja hälytyskoirana on tuommoinen 6-vuotias malinoissi. Näitä pekopuolen juttuja on perheessä harrastettu pitkän aikaa, ja PK-lajeja siinä sivussa on kansallisen pelastuskoirakokeen tuomari ja tuon IPORin tuomari ja sitten noita joitain PK-pätevyyksiä myös. Sairaanhoitaja, ensihoitaja olen peruskoulutukseltani ja sitten tämmöisenä hallintovirkamiehenä työskentelen täällä
Keski-Suomen hyvinvointialueella. Sitten Petra Kaunisaho kysyy toimikunnan jäsenille, kuinka monelle etsinnälle olet osallistunut keskimäärin kautta vuosi? No itse voin sanoa tässä, että olisiko niitä semmoinen 10 ja 15 välillä enemmän, välillä vähemmän. Aika suurta vaihtelua on täällä meidän alueella ainakin, että kuinka paljon niitä etsintöjä tulee sitten. Viime vuonna jäi ehkä 2 etsintää väliin sillain, että olin jossain menossa. Hälytys tuli, mutta ehkä meillä on tässä rajallinen aika, niin ei tällä kertaa lähdetä nyt ihan jokaista toimikunnan jäsentä käymään läpi, että kuinka monelle etsinnälle kukakin on osallistunut. Miia Pyykkö kyselee, onko toimikunnan jäsenet valittu siis jonkun erityisosaamisen perusteella. No, tässä yhdistystoiminnassa tietysti sellainen, että on sitä yhdistystoimintakokemusta ja on toiminut jollain tavalla jossain vastuullisissa tehtävissä, esimerkiksi omassa yhdistyksessä, niin se on tärkeä vahvuus, mutta kaikilla on varmasti myös niitä omia erityisosaamisia. Siellä nyt vaikkapa Myöhäisen Kirsillä on tosi pitkä ja kattava kokemus sieltä sortumaetsintäpuolelta ja Ninnillä sitten taas useamman hälykoiran kouluttamisesta ja paikallisesta koulutuksesta, ja heillä on siellä tosi hyvät koulutussysteemit tuolla Kouvolassa, josta Ninni tulee kertomaan sitten jossain kohtaa Peko Teamsissa, ja Tomilla esimerkiksi hyvin pitkä kokemus siitä yhdistystoiminnasta. Mitä annettavaa, Hannu-Maija Närvänen kysyy, mitä annettavaa kullakin henkilöllä, toimikunnalle ja kentälle on? No, he antaa sitä omaa aikaansa ja energiaansa ja tietämystään toimikunnalle ja liitolle ja kaikille harrastajille. Miksi samasta yhdistyksestä Pohjanmaa on 2 edustajaa? Kaunisahon Petra kysyy. Tällä tavalla se nyt valikoitu, että sieltä Pohjanmaan suunnalta saatiin onneksi 2 edustajaa. Miia Pyykkö kysyy, miten edustajia etsitään. Paljon puheluita ja sähköposteja ja erilaisten henkilöiden kanssa keskustelua. Sitten tuntematon käyttäjä kysyy, mistä Itä-Suomesta on kysytty edustajia, ainakaan ryhmän johtajille ei ole tullut kyselyä eikä kaikille yhdistyksille. Ollaan kysytty Kuopiosta useammastakin paikasta, ollaan kysytty Joensuusta, tiedä lasketaanko Lappeenranta Itä-Suomeksi, mutta sieltäkin suunnalta. Mitään semmoista yleistä. Saanko mä, Matti, vähän tästä sivusta sanoa? Sano. Sellattiin, että ensinnäkin niin kuin todetaan aina näistä asioista, että hyvä kompromissi on semmoinen, mihin kukaan ei ole tyytyväinen. Mutta tässä on niin kuin selvästi niin kuin näkyy vielä semmoinen käsitysero, että tämähän ei ole mikään valintavaali tai mihin annetaan ehdokkaita tai kaikki jäsenyhdistykset laittaa ehdokkaita, vaan tämä on niin kuin mä aluksi sanoin, että Palveluskoiraliiton hallitus perustaa ne toimikunnat, mitä se katsoo tarvitsevansa. Ja se Palveluskoiraliiton hallitus määrittelee, mitä ne tekee, mitä niiden pitäisi saada aikaan, ja sen perusteella siihen etsitään puheenjohtaja, ja puheenjohtaja kasaa sitten sellaisen toimikunnan, millä se uskoo saavansa sen tehtävän tehtyä. Ja sitten siitä osa on aina eri mieltä ja osa on samaa mieltä, mutta niin kuin mä haluan korostaa, että tämä ei ole mikään semmoinen valintatilaisuus, mihin ehdokkaita on. Toki puheenjohtaja voi sitten käyttää siihen harkintaansa, miten siihen ehtii tai etsii näitä henkilöitä, mutta kyllä tässä niin kuin tärkeintä siinä hommassa on niin, että se puheenjohtaja saa semmoisen toimikunnan, mikä sitten rupeaa tekemään niitä tehtäviä, ja sitten sitä voidaan täydentää jollain työryhmällä tai muilla vastaavilla, että se homma menee niin kuin eteenpäin. Et ei suinkaan niin, että kysytään ihan joka paikasta ja sitten ruvetaan äänestämään. Kiitos Tero tarkennuksesta. Oota hetki Sirpa vielä, niin
palaan kohta asiaan. Mennään ehkä nyt näitä joitain kysymyksiä, jotka vähän samoja aihepiirien ympärillä pyörii. Toimikunta on valittu ja hallitus on sen vahvistanut ja tällä porukalla me nyt mennään. Sitten Petra Kaunisaho kysyy, miten näkyy, että STEAn raha käytetään avustuksen mukaiseen tarkoitukseen, eli vapaaehtoisten pelastuskoiratoimijoiden osaamisen ylläpitämiseen osana pelastuskoiratoimintaa. No, palautetta tietysti kerätään kurssien jälkeen ja ei me sitä rahaa mihinkään muuhunkaan käytetä kuin vapaaehtoisten kouluttamiseen ja sen osaamiseen. Tuntematon käyttäjä kysyy, onko liiton työntekijän tekemän työn vaikuttavuutta PEKO-toimintaan mitattu? No, se on omasta mielestäni ainakin ihan selvää, että se on ehdottomasti meille iso etu, että meillä on oma työntekijä tekemässä sitä päivittäistä työtä pelastuskoiratoiminnan eteen. Meillä vapaaehtoisilla ei valitettavasti ole kuitenkaan sitten rahkeita ihan siihen kaikkeen. Itse näen, että se on ehdottomasti meidän etu ja Kirsi tekee tältä osin erinomaista työtä joka päivä. Mutta ei mitään vaikuttavuutta sillain ole mitattu. Ihan mielenkiintoinen heräte tuosta, että voisi miettiä millä tavalla tätä mitattaisiin. Sitten Timo kysyy, vuoden 24-25 välillä talousarvion mukainen tuotto on vuodelle 2025 noin 30 000 euroa suurempi kuin vuosi 2024. Miten tämä näkyy vuoden toiminnassa? Tarkennatko Timo vähän, oletko vielä siellä langoilla? Mitä? Joo, kuuluuko ääni? Kuuluu oikein hyvin. Joo, eli siis kun vertaa talousarviota, missä on katsottu, siellähän näkyy meillä tuotot ja kulut. Niin tuottopuolella 24 on pelastuskoiratoiminnan tuotoissa arveltu olevan noin 82 000 ja 25 112 000 noin pyöreästi. Eli näkyykö se käytännössä niin kuin toiminnassa jollakin tapaa, sitten jos meillä olisi budjetoitu, että meillä olisi 30 000 enemmän käytössä olevia varoja? Tero, osaatko noin yleisellä tasolla vastata tuohon? Niin otatko sen dian siihen esille? Niin. Joo, mä yritin katsoa, että mikä talous. Tämä eikä se ollut. Oliko se tämä? Tätä diaako Timo tarkoitit? No joo, esimerkiksi, siis mä katoin niin näitä dioja ja katoin myöskin sitten niin kuin SPKL:n toimintasuunnitelmasta, mikä on talousarvio ollut niin kuin 24 ja 25. Nythän meillä on uutena 25 ja omarahoitusosuus 18 500, jota ei 24 ei ole talousarviossa. Niin kuin. Se on talousarvioissa molemmissa, ne on vaan vähän eri tavalla laadittu. Se on nyt tuotu tähän 25 niin kuin selvemmin esille, että ihmiset ymmärtää sen. Aina on ollut niin kuin oma vastuuosuus, että STEA ei ole ikinä antanut meille 100% rahaa. Että se on vaan näkynyt sitten vähän eri kohdassa. No joo, en osaa sanoa, mutta siis 24 talousarviossa pelastuskoiratoiminnan tuotto on 82 000 noin pyöreästi, ja jos tälle vuodelle lasketaan, niin se on 112 000. Joo, mutta siinä on se ero, että 24, se luku, mistä sinä puhut, niin on se STEAn osuus. Eli se on laskettu vaan tuotoksi, ja loput on ollut meille menoja, mitä on sitten kohdennettu siihen. Joo, ei varmaan kannata aikaa enempää tähän käyttää. Lähinnä joo, mutta siis halusin vaan tuoda esille sen, positiivista, että jos saadaan enemmän toimintaa. Joo, kyllä, ja tietysti se, että aikaisemminkin siinä on ollut sitä oma osuutta sinne, nyt se on pyritty vaan tuomaan selkeämmin esille se kokonaissumma, mitä siihen käytetään, eikä pelkästään vaan se STEAn raha. Mutta kyllä sinne on pikkasen lisää sitä laitettu, johtuen tietysti siitä, että näin yleisesti ihan kulutkin nousee.
myös tällä puolella. Kiitos Tero. Sitten Satu Jore kysyy, matkakulut 27 000 euroa, mitä tämä pitää sisällään? No se pitää noita, mitä tuossa käytiin läpi tuossa dia-esityksessä. Kurssit, koulutukset, leirit, kaikki aiheuttaa kuluja, nimenomaan niitä matkakuluja, ja niin kuin näitte siitä esityksestä, niin ne on melkein jokaisessa meidän toiminnossa ne suurimmat kulut, kun me jotain järjestetään. Sitten tietysti PKT-kokeen osalta tuomareille korvataan se 12 senttiä kilometri matkakuluja, ja sitten virtatarkastajille korvataan liiton matkustusohjeen mukaisia matkakuluja. Niin kyllä mä sanoisin, että tuosta 27 000 eurosta valtaosa on varmasti kilometrikorvauksia liittyen näihin meidän järjestämiin kursseihin, koulutuksiin ja muihin tapaamisiin. Sitten Timo kysyy, millä paikkakunnilla alueelliset tapaamiset 5 kappaletta on järjestetty. Kirsi, osaatko sä vastata tähän? Näytätkö sitä diaa? Tässä. Alueelliset tapaamiset 5 tilaisuutta. Nyt mä en ole laatinut tätä diaa, mutta mä ymmärsin, että tämä on niin kuin tämän kuluvan vuoden suunnitelma. Okei, voi olla, että meillä on väärä ymmärrys ollut sitten. Mä olin jotenkin siinä uskossa, että tämä on tämä edellisen vuoden, mutta voi olla, että meillä on ollut tässä väärin ymmärrys, kun Katja on näitä meille laittanut. Joo, kyllä. Eli tämä on Timo, niin kuin siis suunnitelma, kyllä. Pahoittelut, jos en ole siinä kohtaa ollut ihan hereillä, että en ole niin kuin kuunnellut, mitä on sanottu, mutta tosiaankin joo. Joo, siinä todennäköisesti voi olla, että tuossa on jo paristikkäisyyttä. Tuossa koemäärä taisi täsmätä siihen niin kuin edellisen vuoden toimintamäärään, mutta itse en tiedosta. Siis toimintasuunnitelmassa nuo tapaamiset oli, mutta mielestäni noita ei järjestetty. Ei, kuluneena vuonna, eli viime vuonna ei alueellisia tapaamisia valitettavasti järjestetty, mutta toikin on sellainen, mikä varmaan olisi sellainen ihan tarpeellinen, että silloin kun niitä on järjestetty, ja mielellään laittakaa tästäkin niin kuin palautetta, että olisiko toiveita niille alueellisille tapaamisille, ja voihan näitäkin sitten toteuttaa esimerkiksi Teamsin kautta. Eli jos näyttää siltä, että rahasta on tiukkaa, niin sitten kuitenkin niin kuin istuttaisiin tavallaan saman pöydän ääreen. Esimerkiksi siellä Teamsin välityksellä, että jos siellä alueella on toiveita sille. Ihan vaan heitän tällaisen nyt tässä. Saako lyhyen kommentin vielä? Totta kai, ole hyvä. Joo, eli siis semmoinen henkilökohtainen toive, nyt kun meillä on erilaisia tilaisuuksia, ryhmänjohtajapäiviä, tämmöisiä tapahtumia, kokoontumisia, niin pyrittäisiin siihen, että siellä aikataulussa varataan edes kohtalainen aika tämmöiselle niin kuin vapaalle keskustelulle. Nyt on ollut nämä tilaisuudet sillä, että ne on ollut niin tiukkaa aikataulutettuja, että tavallaan sille keskustelulle ei ole jäänyt aikaa, niin luulisin, että sitä varmaankin väki myöskin haluaisi, että päästään yhdessä avoimesti vaihtaa ajatuksia. Äärimmäisen hyvä ja tärkeä asia ja hyvä nosto. Olen itse ehdottomasti sitä samaa mieltä siitä, että pitäisi aina olla sitä aikaa myös sille niin sanotusti vapaalle keskustelulle. Kyllä, ehdottomasti. Tero, osaatko sä vastata? Satu Jore kysyy, missä liiton tilinpäätökset olisi nähtävillä? Niin, no nehän on ollut kokousmateriaalissa ja sitten kokouskutsuissa ja lähetetty niille, jotka on sinne osallistunut, ja sitten ne on ollut lehdissä. Mutta mä en ole nyt tilinpäätöksistä ihan varma, löytyykö ne sellaisenaan nettisivut. Sieltä pitäisi löytyä kyllä toimintasuunnitelmat ja vuosikokoukset, mutta ainakin tällä tavalla ne on jaettu. En osaa sanoa ihan suoraan, että onko ne niin kuin
tilinpäätöstiedot siellä suoraan nähtävillä. Kiitos Joo, Tero. Timo taas kommentoi. Toimintasuunnitelmat löytyy ja talousarviot löytyy minusta hyvin. Nyt itse asiassa tarkistin tänään esimerkiksi sen tämän vuoden talousarvion, niin se löytyy sen kokouslinkin kautta, mutta tilinpäätöstietoja, ne on varmaan vähän niin kuin jossain lujemman tiedon takana. Sitten Hanna-Maija Närvänen kysyy toimikunnan suunnittelukokouksen sisältöä. Olisi varmaan hyvä avata hieman, minkälaisia asioita siellä nostettiin esiin ja miten ne muuttuvat konkretiaksi, joka hyödyttää harrastajia. No ainakin tuota meidän tulevaa suunnittelukokousta, niin sen sisältöä varmaan sitten jossain vaiheessa avataan, mutta en lähde nyt aikaisempia suunnittelukokouksia tässä kommentoimaan. Meillä loppuu aika muuten kesken. Kaunisaho Petra, koulutusohjaajien koulutus 1 oli verkossa ja leiri oli pääsääntöisesti PK-ohjaajalle suunnattu. Niin miksi matkakulut laitettu Pekon piikkiin? Leiri pääsääntöisesti PK-ohjaajalle. No, olemme tästä ehkä hivenen eri mieltä. Niitä on pelastuskoiraleiri ja siellä oli erilaisia harrastajia. Ja Ninni on laitellut siellä omalla alueella etsintöjä. Anteeksi, mutta eikö tuossa puhuttu koulutusohjaajien koulutuksesta, ei siitä PK-leiristä? Koulutusohjaajien koulutus 1 oli verkossa ja leiri oli pääsääntöisesti PK-ohjaajille. Kirsi, osaatko koulutusohjaajien koulutus 1 kommentoida? Missä diassa se oli? Palataanpa tähän. Se on siis sama niin kuin tulevia tapahtumia. No niin, hyvä. Meillä on ollut tässä pieni. Hei, se on vielä me eteenpäin siinä, missä ne on prosenttia jaettu matkakuluihin ja Petra täällä huutelee. Niin siinä, että tämähän on jo tapahtunut, kerta se on laitettu ruokailu matkakulut, niin täällä lukee toi 4480. Niin. Ops. Joo, ei kyllä niin kuin koulutusohjaajan koulutukseen. En tosiaan itse ole tätä diaa tehnyt, niin Joo, mennään eteenpäin. Selvitellään tämä ja vastataan tähän niin kuin jossain kohtaa, koska kyllä tuohon niin kuin joku syy on. Kyllä. Se voi olla myös liittyy ryhmänjohtajakoulutukseen. Sitten tässä on ehkä vähän samansisältöisiä kysymyksiä tuntemattomalta käyttäjältä ja Hanna Närväseltä. Peko-info-verkkokurssit ovat toki halpoja järjestää, mutta mikä niiden vaikuttavuus, onko sitä selvitetty, onko niiden avulla saatu harrastajamäärää nousuun? Ei varmaan mitään sen täsmällisempää selvitystä ole tehty, mutta kyllä ainakin meille päin näyttäytyy koko ajan meidän kenttä aktiivisena ja kursseille ilmoittautuu ihmisiä ja näihin infoihin ilmoittautuu ihmisiä, niin kyllä sieltä varmasti uusia harrastajia myös joukkoon tarttuu. Ihan hyvä pointti kyllä, että lähtee selvittämäänkin tätä. Kirsi, ole hyvä. Joo, Peko-infostahan on kerätty palautteita ja se mikä on tosi mielenkiintoista nyt tuossa Peko-infossa, niin siellähän ei pelkästään ole niitä, jotka sitten on tulossa tähän toimintaan mukaan, vaan nyt on niin kuin enenevässä määrin esimerkiksi meidän jäsenyhdistyksistä koulutusohjaajia, jotka vetää muiden lajien ryhmiä, niin he on ihan niin kuin suoraan ilmoittanut, että hän ei ole pelastuskoira-ihminen, mutta koska heillä koulutuksissa ihmiset kyselee tästä, niin he haluaa tulla sinne kurssille ja vähän selvittää, että mistä on kyse. Siellä on ollut esimerkiksi vapepalaisia, jotka haluaa niin kuin oppia lisää tästä pelastuskoiratoiminnasta ja näin poispäin. Eli tämä on myös vähän semmoinen niin kuin näyteikkuna tähän meidän pelastuskoiratoimintaan. Ja sitähän ollaan niin kuin toivottu myöskin, että saataisiin niin kuin näkyvyyttä tälle meidän toiminnalle. Ja kun tämä kuitenkin on niin kuin aika kustannustehokas, että vaikka siitä nyt jonkin verran tulee sitä kustannusta liitolle, niin se on kustannustehokas ja sikäli
jos sinne haluaa muukin porukka osallistua kuin pelkästään nämä, jotka sitten jatkaa eteenpäin, niin ihan hyvä juttu. Sitten on yhdistyksiä, jotka ei sitten itse välttämättä halua järjestääkään tätä Pekoinfoa, vaan lähettää sitten uudet tulokkaat sinne verkkokurssille ja sitä kautta saa sen perustiedon ja integroituu sitten sinne omaan yhdistykseensä. Mutta se on ihan selvää, että tässä meillä on niinku sellainen mietinnän paikka, että miten me saataisiin niitä harrastuspaikkoja sille suurelle joukolle, jotka sitten haluaisi siihen toimintaan mukaan. Että siinä on varmaan myös yksi niin kuin mietintämyssyyn laitettava asia. Mutta anteeksi, kun otin tästä nyt näin paljon puheenvuoroa. Ei mitään. Pyykkä-Miia kysyy, mikä on C-kurssien laita, onko tänä vuonna tulossa? No ainakin yksi C-kurssi anomus meillä on tuolla jo sisässä, mutta tulevaisuus näyttää sitten, että mitä sieltä tulee. Niin kuin sanoin tuossa, niin tämä meidän kouluttajaresurssi on aika ohkainen, niin sitä selvitellään tässä nyt, miten sitä saataisiin sitten vähän kasvatettua. Anne laittanut omien etsintöjen määrää. Tuntematon käyttäjä. Miksi kouluttajalistaa ei ole liiton sivuilla? Tätä kysytty useita kertoja. No, en osaa tähän nyt tällä hetkellä vastausta antaa, mutta yritetäänpä tässä sitä parantaa heti vuoden alussa. Meillähän on omat pelastuskoirat.fi-sivut, niin sitten saadaan tätä meidän omaa viestintää ehkä myös sitä kautta parannettua. Miten liittotoimikunta kannustaa ja tukee yhdistyksiä, jotka tosiasiallisesti järjestävät kursseja? PKP, RJ, YMS, jaokset yleensä pieniä ja järjestelyt ovat yhdistyksille raskaita järjestää. No, kaikilla mahdollisilla keinoilla, mitä meillä on käytettävissä, ja me pyritään niitä kouluttajia järjestämään, pyritään taloudellisesti tukemaan JNE, mutta ei täältä toimikunnastakaan nyt välttämättä sitten ihan kaikkeen sitä apua löydy. Ehkä kannattaisi jotenkin sitä, kun kurssia anoo tai meille viestii siitä, niin sitten täsmentää, jos tarvii johonkin jotain tosiasiallista tukea ja konkreettista tukea, niin sitä kannattaa tietysti sanottaa. Vähän eteenpäin on näitä samantyyppisiä kysymyksiä. Koulutusmateriaalit, Hanna-Maija Närvänen kysyy, koulutusmateriaalit ovat paikoin todella puutteelliset tai niitä ei ole. Esimerkiksi syksyn RJ-kurssilla sellaisia ei käytännössä ollut. Milloin, miten ja kenen toimesta materiaalia päivitetään? No nyt varmaan lähdetään päivittämään ihan tämän kevään aikana näitä meidän materiaaleja. Se on toimikunnan asialistalla ihan selkeästi. Ryhmänjohtaja tapaaminen, MS kysyy täällä. Mä luulen, että tuossa on nyt meillä vähän semmoinen tietokatkos noissa meidän dioissa, että ryhmänjohtaja tapaaminenkin tarkoittaa tätä vuotta, koska tänä vuonna meidän on tarkoitus live-tapaaminen järjestää. Anna Närvänen, harrastajia on valtava määrä kursseille, on sen sijaan osallistunut todella pieni määrä ihmisiä, samoin tähän Teamsiin. Onko liittotoimikunta onnistunut parhaalla mahdollisella tavalla tekemään asian mielenkiintoiseksi? No, itse olen eri mieltä. Mun mielestä meidän näihin toimintoihin osallistunut tosi hyvä määrä ihmisiä, samoin näihin meidän Teamseihin ja muihin toimintoihin. Tänäänkin oli jossain vaiheessa Kirsi katto, niin oliko yli 190 ilmoittautunut mukaan. Tietysti ihmiset ei aina pääse just silloin, kun pitäisi. Ollaanko onnistuttu parhaalla mahdollisella tavalla, niin tuskinpa. Aina voisi asiat tehdä vieläkin paremmin ja vieläkin näkyvämmäksi ja mielenkiintoisemmaksi. Mutta pikkuhiljaa tehdään ja parhaamme yritetään. Sama henkilö
kysyy, petoa piti lähteä viemään pelastuslaitosten ja laajemminkin yleisön tietoon 24, miten tämä on edistynyt, mitä toimenpiteitä asian edistämiseksi on tehty. No, me käydään keskustelua pelastuslaitosten kanssa siitä, että miten tätä voidaan edistää ja meillä on siihen yksi semmoinen konkreettinen suunnitelmakin nyt olemassa sitten ja siihen toivotaan, että saadaan vähän poliisipuolelta vetoapua, mutta kerrotaan siitä sitten myöhemmin, jos asia edistyy. Ja sama kysyjä edelleen, mitä konkreettisia toimintatapamuutoksia voimme odottaa uudelta toimikunnalta? No jaa, me pyritään ainakin tähän yhteisöllisyyteen tällä tavalla, että me järjestetään näitä tämmöisiä infotyyppisiä Peko-Teamsia ja muutenkin yritetään avata tätä, niin kuin tänäänkin nyt on tehty, niin tätä liiton toimintaa ja Peko-toimikunnan toimintaa ja noin yleisesti liiton toimikuntien työskentelyä ja muuta. En osaa nyt suoraan lähteä mitään konkreettisia sen isompia tähän luettelemaan, mutta näillä ihan samoilla sanoilla yritetään jatkaa, mitä tänäänkin on tehty. Ja muistutan ehkä niin kuin kaikkia siitä, että me toimikunnan jäsenet kaikissa toimikunnissa ja hallituksessa ollaan ihan samalla lailla vapaaehtoisia ja tehdään tätä harrastuspohjalta. Ja niin kuin jossain kohtaa tuossa sanoin, niin välillä pystyy parempaan ja välillä sitten joutuu keskittymään esimerkiksi siihen päivätyöhön enemmän ja silloin ei pysty ihan sitä parastaan antamaan, minkä jokainen ehkä haluaisi tehdä, mutta ihan varmasti kaikki toimikunnan jäsenet, ketkä mukaan on nyt lähteneet, niin tekevät parhaansa sen yhteisen asian ja liiton toiminnan ja toimikunnan ja harrastajien asian eteen. Marit Rokkamäki kysyy, mistä löytyy tiedot tuomarikoulutuksen vaatimukselle, esim. Tuloksia omalla kouluttamalla koiralla tulisi olla hakijalla. Ne löytyy sieltä liiton nettisivuilta tuomarikoulutusohje. Itse ainakin ihan ei ole pitkäkään aika, kun kävin tätä sieltä katsomassa, mitä tuloksia omalla kouluttamalla koiralla tulisi olla. Näihin Tero ehkä osaa vastata paremmin ja joskus meillä on ollut tiukempia vaatimuksia ja joskus niistä on vähän sitten katsottu eri tavalla ja ilmeisesti tuomarikoulutusohjeessa on tulevaisuudessa odotettavissa jonkunlaisia muutoksia. Haluatko Tero tähän jonkun lyhyen ytimekkään vastauksen antaa? Joo, itse asiassa vähän myöhemmin onkin, mä vastasin jo siihen siellä just näillä sanoilla, mutta lähinnä siis tuomarikoulutukseen, niin kyllä se lähtökohta on se korkeimman luokan tulos. Että tässä vähän nyt sellainen pikkasen pilke silmäkulmassa, että kun henkilö kysyy, että riittääkö alokasluokan tulokset, niin kun ei meillä ole alokasluokkaa siellä missään, niin ei nyt tietysti riitä, että siitä on 30 vuotta, kun ne on hävinnyt ne alokas, avoin ja voittajaluokka, että meillä on 1-3 luokat. Mutta lähtökohta on se, että se on sen kyseisen lajin korkein luokka, mistä pitää olla tulos, kun lähdetään miettimään sitä tuomarikoulutusta. Sitten siitä on määrättyjä poikkeuksia esimerkiksi Mondioringin osalta. Mutta tämä nyt lähinnä koskee siis sitä asiaa, että kun lähdetään siihen tuomariuralle, niin pitää jostain lajista olla se korkein tulos. Sitten kun ruvetaan katsoa lajeittain niitä asiaa, että mennään lajikurssille, niin sitten siellä saatetaan, niin kuin Matti sanoi, että voidaan tehdä poikkeuksia. Lisää tuomareita, niin sitten saatetaan joustaa siitä vaatimuksesta sinne, esimerkiksi jossain määrätyllä kurssilla. Mutta niistä sitten aina se lukee siinä, kun on se ilmoitus tuolla kurssi-ilmoitus niin kuin lajikurssista, niin siinä sitten lukee se vaatimukset sille kurssille, jos siinä on jotain poikkeusta. Kiitos Tero. Ja ehkä täsmennyksenä tuohon vielä, että itse ainakin kun olen semmoiselle kurssille päässyt, mihin ei ole ne ihan ylimmän luokan tulokset ollut tehtynä, niin sitten on saanut tehdä vähän enemmän harjoitteluita, että tämä lienee on meillä
yleinen tapa liitossa ollut, että jos ei ole täyttänyt sitä aikaisempaa vaatimusta, niin sitten on edellytetty vähän enemmän harjoitteluita ja opiskelua, että homma on saatu mutta kuitenkin niin kuin täsmennyksenä siihen, että se koskee niitä lisäpätevyyksiä. Kyllä. Se, että sä pääset ylipäätänsä siihen tuomarikoulutukseen, niin kyllä jostain lajista pitää olla se korkein tulos. Juuri sitten kun haetaan lisäpätevyyksiin, niin sitten voidaan tapauskohtaisesti miettiä, että voidaanko sitä korvata sitten lisäharjoittelulla. Mutta pystyykö ensimmäisenä tuomarioikeutena olemaan laji, mistä ei ole voittajaluokan tulosta tai kolmosluokan tulosta, mikä se nykyään on? Niin siis korkeimmasta pitää olla se tulos. Ja sellainen, missä on tottelevaisuus. Että esimerkiksi erikoisjäljeltä ei kelpaa. Ja tämä on ihan sääntö olemassa. Käsittääkseni tällaisia on ollut. Anteeksi, nyt mä en pysynyt mukana. Siis mitä on ollut? Olen ymmärtänyt, että on PK-oikeudet saatu ennen muita lajeja, mistä ehkä olisi ollut se korkeamman luokan vaade, mutta onko tämä sitten todellakin semmoinen poikkeus, että poikkeuksia voi olla? Siis joo, vuosien varrelta voi löytyä joku poikkeus, mutta itselle ei tule kyllä ihan heti mieleen, että oltaisiin tehty poikkeus siinä tuomarin peruskurssi 1 tai 2 kohdalla. Et sitten niissä lajikursseissa on tehty poikkeuksia, mutta silloin ihmisellä on ollut jo joku pätevyys ja sitten on katsottu niitä hyödyksi sinne. Tai sitten on ollut tilanne, missä on haluttu lisää tuomareita johonkin lajiin, esimerkiksi IPORiin on tässä ollut etsintäkokeeseen on ollut useampia, viestikokeelle on jossain kohtaa helpotettu sitä, koska on vaan tarvittu niitä viestikoetuomareita. Jos siellä viestillä edellytettäisiin kaikki tulokset, mahdolliset tulokset, niin jos harrastajia on ollut, esimerkiksi viime vuonna taisiko niitä olla 6 koiraa kokeessa, niin sitten se on aika nopeasti laskettu, että kuinka monta ihmistä sieltä voidaan saada tuomariksi. Mutta siihen ensimmäiseen peruskurssiin niin ei tule kyllä heti mieleen, milloin siinä olisi joustettu. Kiitos Tero. Suutarinen Andri kysyy, miten toimikunta aikoo kerätä tietoa harrastajien tarpeista ja toiveista. No ainakin nyt ihan ensimmäisenä kerätään näistä kaikista, mitä järjestetään Teamsia ja muita tilaisuuksia, näistä sitä palautetta aina ja katsotaan tuossa seuraavassa toimikunnan kokouksessa vähän, että mitä muita keinoja olisi sitten mahdollista meidän käyttää. Ekblad Aila kysyy, missä leirit järjestetään. Niin kuin sanoin tuossa, niin täsmällisempää tietoa tulee myöhemmin. Pyritään löytämään semmoinen paikka varmasti molemmille, että olisi jotenkin helposti tai edes kohtuullisen helposti saavutettavissa useammaltakin Suomen kolkalta. Nyt me voitaisiin tehdä sillain, että aikaa on 10 minuuttia jäljellä, niin eikös vaan Kirsi jää tänne nämä kysymykset meille, kun tallenne tulee, niin me voidaan näihin palata sitten Peko-infossa tai noissa meidän tiedotteissa tai seuraavassa Teamsissa ja mennään nyt kysymyksiin täältä livenä sitten, jos joku haluaa esittää kysymyksiä. Niin no Sirpa sieltä heti ensimmäisenä, ole hyvä. Joo, sen verran tuossa jo aikaisemmin, kun käsiteltiin noita, ja täältä tulikin Oravasaari kertoi, että tietenkään ei alueellisia tarvitse olla nämä edustukset, mutta kerroit tuossa, että olet Itä-Suomesta yrittänyt sinne saada vielä tänäkin vuonna edustusta, ja olisin sen verran kysynyt, kun mainitsit, että Kuopiostakin olet useammasta yhdistyksestä kysynyt, niin Kuopiossa on vain yksi yhdistys, ja meidän yhdistykselle ei ainakaan kyselyä ole tullut. Et nyt tässä on varmaan joku tietokatkos ollut sitten. Joo, kyllä ehkä siellä on sitten siinä teidän lähialueella joku toinen, onko se sitten Simpek tai joku, mutta siinä kuitenkin samoilla huudeilla, mutta kyllä sieltä tosiaan on kysytty ja yhden henkilön kanssa kävin semmoista pidempääkin keskustelua aiheesta ja houkuttelutyötä tein, mutta ei sitten tarttunut
tarttunut ainakaan vielä tässä vaiheessa mukaan. Tuleeko muita kysymyksiä vielä? Mä voisin yhteen vastata tuossa, mikä oli tuossa chatissa, kun Ole hyvä. että siellä oli, kun mä katson, täällä oli kysytty suoraan Kirsi Myöhäseltä, mutta mun mielestä tämä nyt koskee ketä tahansa, että niin kun, meistä moni kuuluu moniin yhdistyksiin, moniin rotuihin, moniin järjestöihin, moniin juttuihin. Ja se on mun mielestä ihan luonnollista. Meillä on määrätty määrä aktiivisia ihmisiä ja ne on sitten aika monessa asiassa aktiivisia, näin se vaan menee. Mutta just tämmöisiä, että jos on eturistiriita, niin silloinhan on kysymys jäävyydestä ja jos joku ihminen on jäävi, niin silloin se jäävää itsensä, eikä se sen kummallisempi asia ole. Että en mä oikein niin kuin näe sitä hirveänä ongelmana, että ennemminkin se on hyvä, että on aktiivisia ihmisiä ja jos on eri organisaatioita, niin tämmöiset henkilöt saattaa jopa tuoda sitten niitä organisaatioita vähän lähemmäksi ja toisaalta myös poistaa semmoisia niin kuin epäselvyyksiä tai vääriä käsityksiä, että ei se ole pelkästään niin kuin huono asia, että on tällä kahdessa organisaatiossa. Eli tahtooko tämä sanoa sitä, että liiton kanta on muuttunut, koska aikaisemmin hyvinkin selväsanaisesti on ollut, että jos edustaa toista Iron yhdistystä, niin ei pysty edustamaan SPKL. Niin nyt me puhutaan eri asiasta. Me puhutaan siis siitä, että jos sä oot kokeessa tai kilpailussa, niin sähän edustat jotain ja sillä siisti. Ja Iro kerää aktiivisuuspisteitä ja muuta, niin silloinhan sun täytyy tehdä päätös, että kumpaa, kun Suomessa on 2 organisaatioita, jotka on Iron jäseniä, ja sä et voi edustaa molempia, sun pitää tehdä päätös. Ja sitten jos sä edustat sitä toista, niin sitten sä edustat sitä toista. Ja silloin, jos sä edustat sitä toista, niin että jos sä edustat nyt sitten FRK9 Iron kokeissa, niin sehän on ihan luonnollista, että sä et voi silloin olla Palveluskoiraliiton Iron joukkueessa. Ei tässä ole mitään niin kuin sen ihmeellisempää, että jokainen tekee itse sen päätöksen siinä, kumman niin kuin organisaation edustajana on tämmöisissä Iron kokeissa, ja sillä siisti ei se sen kummallisempaa ole. Mutta sitten kun puhutaan tästä yhdistystoiminnasta, niin sehän on sitten vähän niin kuin eri asia. En mä siinä selatti näe niin kuin ristiriitaa, eikä siinä Palveluskoiraliiton kanta ole muuttunut. Joo, ja toi hyvä pointti Terolta, että osa meistä varmasti kuuluu moniin yhdistykseen. Itsekin kuulun täällä Keski-Suomessa 2-3 yhdistykseen ja Pohjois-Pohjanmaalla olevaan yhdistykseen ja Belgian paimenkoirayhdistykseen ja paikalliseen avantouintiseuraankin, niin monessa jutussa ollaan mukana. Mä nappaan tuosta vielä yhden kysymyksen ennen kuin lopetetaan. Hanna Närvänen on kysynyt PJ:n kantaa, miten toimikunta suhtautuu C-kurssin tarpeellisuuteen, nimenomaan taajama C-kurssin tarpeellisuuteen. Itse suhtaudun siihen hyvinkin positiivisesti. Näen sen tärkeänä osana pelastuskoirien osaamisrepertuaaria. Tietyillä alueilla enemmän, joillain alueilla vähän vähemmän. Todennäköisesti siellä, mitä etelämmäksi mennään Suomen maata, niin sitä tarpeellisemmaksi. Tämän taajamakurssin osalta meillä on tällä hetkellä haasteena se, että meillä ei ole siihen ainakaan nyt toistaiseksi täällä toimikunnan käytettävissä eikä liitossa niin sitä koulutusmateriaalia, että se pystyttäisiin arvioimaan ja sitten meillä ei ole nyt varmuutta sitten kouluttajistakaan, mutta tätä selvitellään ja toivottavasti saadaan taajama C-kurssitkin pyörimään nyt jo tulevalla kaudella sitten ja saadaan laadukasta taajamakoulutusta sitten järjestettyä. Minun mielestä se on ihan olennainen osa pelastuskoiran osaamista ja pelastuskoiraosaamista pystyä myös taajama-alueella
toimimaan. Näin ne on nyt aika usein täällä Keski-Suomenkin alueella, että hyvin harvoin ihan siellä umpimetsässä ollaan etsintöjä tekemässä, että ajoittain enemmän tai vähemmän. Tuossa joku oli kommentoinut sitä, että toimikunnan jäsenet ei etsinnöillä käy. Kaikki me käydään niin paljon varmasti, kun aikataulut antaa myöten ja kynnelle kyetään. Mutta mä uskoisin, että tuo tuommoinen 10-15 etsintää vuositasolla niin on aika hyvä määrä jo, ja siihen nähen, että kuinka paljon niitä hälytyksiä tulee, että miten nyt tuossa yritin tosiaan laskea, että ehkä 2 etsintää on viime vuonna jäänyt välistä sillä että en koiran kanssa sinne päässyt, mutta siinä maine varmaan kaikilla alueilla sitten suunnilleen on. Mutta nyt meillä alkaa edelleen mikä siellä onko edelleen voimassa, kun määritään jotenkin suuremmaksi. Ei oikein meinaa istuako. Mutta palaammepa tähän sitten, otetaan se tuosta talteen ja palataan siihen seuraavassa. Meillä alkaa aika paukkumaan. Timolla vielä on käsi pystyssä. Ole hyvä viimeinen. No joo, tässä on kysytty niin Pirkanmaalta voisin sanoa, että on tosi tyytyväinen, että Tomi on toimikunnassa. Olen sanonut sen myöskin Tomille. Ja Tomi on ollut alueen yhdistyksiin niin kuin yhteydessä, ja varmaan toivoisin samaa mallia varmaan muillekin alueille. Ja lähdetään yhdessä viemään asioita eteenpäin. No näinpä se täytyy tehdä, ei tässä oikein muukaan niin sanotusti auta. No joo, sitten jäi sanomatta vielä, jos joku on aktiivisemmin etsinnöillä kuin Tomi meillä, niin sitten miten se Tomilla oli tähän joku oma sanonta, että jos ei harmita, kun ei pääse, niin sitten on väärässä lajissa. Joo, ja itsekin olen ihan tosi iloinen ja tyytyväinen siihen, että sain Tomin mukaan tänne. Tiedän, että Tomia on aikaisemminkin kysytty ja taputan itseäni selkään sen edestä, että minä olin se, joka sai Tomin houkuteltua mukaan. Tiia Tiaiselta sieltä napsahti vielä viesti Pirkanmaalta. Kiitos Tiia, ja nähdään toivottavasti etsinnöillä tulevana kesänä. Kello alkaa olla 7:05. Oikein lämmin kiitos kaikille osallistuneille. Kiitos toimikunnan jäsenille, erityiskiitos Terolle, että tulit kiireittäsi keskellä jakamaan tietoa sekä minulle että kaikille muillekin mukana olleille. Tallennus tästä tulee ja Kirsi huolehtii sen jakoon kaikille osallistuneille, samoin kuin tuon materiaalin. Tarkennamme siihen vielä tiettyjä asioita nyt erityisesti noiden vuosien osalta, että mitä ne nyt sitten lopulta koskettaakaan. Kiitos kun olitte kuulolla. Oikein hyvää vuoden alkua kaikille ja palataan seuraavassa aiheessa sitten jossain kohdin. Tiedotteessa tulee lisätietoja. Moikka moi kaikille. Kiitos.